Tchadam! Rahapodin jakso 365. Ja niin kuin näkyy, me ollaan samalla laidalla. Se tarkoittaa sitä, että meillä on täällä tänään vieras. Eli tervetuloa Miki Kuusi. Saku Koivu ei ole vielä käynyt täällä, eikä Janne Kataja, mutta tässä meidän puuteemasessa vierasgenressä saat ensimmäinen edustaja. Tervetuloa. Kiitos, hauska olla täällä. Tosi mukava, että me saatiin sut tänne. Ollaan yritetty sen viimeiset 8 vuotta saada sut tänne, mutta ei ole onnistunut ennen tätä, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Leikkinä. Niille, jotka ei välttämättä tiedä, kuka sä oot, niitäkin ehkä jostain maailmasta vielä löytyy, niin haluaisitko niinku lyhyesti vähän niinku taustottaa sillä tavalla, että kaikki pääsee niinku kärryille, kuka sä oot, mistä sä tuut ja what's cooking? Joo, ei siis Miki 34 vuotta Helsingistä. Ei siis, mä oon Voltin perustaja ja toimitusjohtaja. Firma täyttää tänä vuonna 10 vuotta, eli 2014 lähtien tehnyt tätä. Sitä ennen käytin 4 vuotta elämästäni Slushin rakentamiseen ja skaalaamiseen. Olin siinä ensimmäinen toimitusjohtaja. Kasvatettiin tapahtuma meidän tiimin kanssa silloin muutamasta 100 ihmisestä semmoiseen 14 000 ihmiseen. Ja sitten mä oon tehnyt kaiken näköistä sen ohella. Mä olin esimerkiksi 2012 mä olin yksi Supercellin alkuvaiheen työntekijöitä. Oikeasti? Joo. Sitä mä en tiennyt. Sain nähdä läheltä sekä esimerkiksi Clash of Clansia ja heidän kehityksen aikoinaan ja opin siltäkin matkalta paljon. Varmasti. No se oli nopeasti paketoitu, mutta jos nyt lähdetään vaikka tästä vielä Slashista liikkeelle, meillä on yhteistä tarttumapintaa. Mekin ollaan pyöritty siellä Slashin lattialla Martinin kanssa, mutta mikä sai sut aikoinaan menemään siihen Slashiin mukaan? Minkä takia et lähtenyt palkkatöihin, hankkinut kellokorttia ja 8-4 sitten johonkin muuhun duuniin? Minkä takia se Slashi vei? En mä tiedä, hauhulit sä samalla tavalla kuin muut nuoret siihen aikaan, että mitä mun pitäisi tehdä, niin minkä takia Slashi otti ja vei sut mukana? Niin, opiskelit sä silloin vielä? Joo, opiskelin. Ehkä se lyhyt versio on se, että kun mä tulin lukiosta ulos, niin mä olin vähän silleen, että en mä tiedä mitä mä haluan tehdä. Sitten mä totesin, että no jos ei tiedä mitä haluaa tehdä, niin ei ole välttämättä huono paikka päättyä yliopistoon. Että sitten vielä ehtii vähän aikaa miettiä, minne haluaa mennä. Ja sitten mä päädyin hakemaan ja pääsemään kauppiksen sisään, kun mä ajattelin, että silloin sä et vielä valitse niin kuin mitään, mitä sä teet. Se pitää paikkansa. Ja sitten kun mä tulin kauppikseen, niin mä itse asiassa päädyin lukemaan rahoitusta sen takia, että se oli kaikkein vaikein paikka päästä, ainakin niin meille kerrottiin, niin mä ajattelin, että se ei voi olla huono valinta, jos muutkin haluaa sinne. Jos se oli kauppiksessa, niin se olisi vähän huono valinta, kun hankkeen, niin se olisi ollut se parempi, mutta ei mennä siihen tällä kertaa. Mutta se oli niin kuin loistava, mä olin semmoisen polulla, että mä en oikein tiedä, mitä mä teen, eli niin kuin valikoin niin kuin asioita vähän sen perusteella, että vaikea päästä tarkoittaa, että muut haluaa sinne, tai että mä en niin kuin liikaa valitse vielä mitään. Ja sitten 2009, milloin mä aloitin kauppiksessa, niin mä sattumalta törmäsin porukkaa, joka oli käynyt MITissä ja Stanfordissa ja muutamassa jenkkien johtavassa yliopistossa, ja ne puhu siitä, että hei, siellä fiksuimmat ihmiset yrittää perustaa teknologiafirmoja ja rakentaa teknologiafirmoja, koska se on niin kuin nyt se juttu, joka muuttaa maailmaa. Ja se oli jotenkin veti mua hirveästi puoleensa se niin kuin energia ja semmoinen niin kuin kunnianhimon taso ja muu, mikä tässä kentässä oli. Ja mä niin kuin sitä kautta päädyin niin kuin Liisa Ihmemaahan niin tähän niin kuin Euroopassa tosi alkuvaiheessa olevaan niin kuin teknologia-kasvuyrityskenttään. Ja Slashia me lähdettiin tekemään 2011 meidän porukan kanssa, ja siinä oli vaan semmoinen, että me nähtiin niinku ongelma, joka oli, että tämän tyyppisten firmojen rakentamiseen tarvitaan tämmöistä niinku hyvin tietyn tyyppistä rahoitusta. Puhutaan niinku venture capitalta, tämmöistä riskirahoituksesta. Ja silloin pitkät perinteet erityisesti Yhdysvalloissa Piilaaksossa, mutta Euroopassa oli silloin tosi alkutekijöissä ja Suomessa vielä enemmän. Ja meillä on niinku ajatus, että onhan täälläkin osaamista, onhan täälläkin niinku ideoita ja hyviä ihmisiä, mutta se rahoitus puuttuu. Ja me ajateltiin, että jos me saataisiin niinku, ei vaan niinku Suomesta, vaan niinku isommalta alueelta tuotua ne niinku parhaat alkuvaiheen firmat yhteen, niin ehkä me saataisiin myöskin tuotua niitä maailman johtavia sijoittajia niin kuin Jenkeistä ja Aasiasta ja muualta tulee edes 9-8 päiväksi paikalle. Ja se oli niin kuin se niin kuin Slashin työhypoteesi, johon me lähdettiin 2011. Ja sitten jos sä katsot, mitä siinä on tullut, niin sillä oli kysyntää. 21. Mä täytin 22 siinä vuonna, joo. Että se oli ehkä se, niin kuin miten Slashia päädyttiin tekemään. Että mulla on niin kuin aina ollut asia, joka on ajanut mua eteenpäin, niin mä oon aika utelias. Että musta on niin kuin kiinnostava katsella, että maailma toimii tälleen, ja hetkinen, eikö tässä voisi olla jotain järkeä, ja sitten silleen niin kuin kokeillaan. Ja sitten niin kuin jotkut niistä kokeiluista on sitten johtanut johonkin, ja jotkut ei johtanut mihinkään. Slash oli kokeilu, joka johti johonkin. Kuka keksi sanan Slash? No silloin niin Slashilla on yhtä monta varmasti vanhempaa kuin on niin kuin, hyvillä jutuilla yleensä mukana. On monta ottajaa. Mutta... Slashin nimi siis se tarkoittaa englanniksi loskaa.
Ja se niin kuin alkuperäinen niin kuin tausta sen nimen takana oli se, että yleensä kun Suomessa tehdään juttuja, niin me ollaan vähän niin kuin häpeäväisiä siitä, että no tämä on nyt tämä Suomi ja tuodaan jotain niin kuin jukkapalmuja paikalle, että oltaisiin vähän lähempänä Kaliforniaa ja yritetään järjestää heinäkuussa ja pyydetään anteeksi, jos sataa ja näin. Ja Slush oli vähän silleen, että ollaan ylpeitä sieltä, mistä me tullaan. Että järjestetään marraskuussa huonoimpana aikana vuodessa, tapahtuu, joka nimi on Loska, pahoitellaan sitä, jos sää on liian hyvä. Et me ollaan pahoillamme, että tänäkään vuonna ei saatu sitä loskaa, että niinku olikin ihan ok sää. Että tehdään siitä niinku voimavara siitä meidän lähtökohdista, eikä semmoinen häpeän kohde. Ja se on niinku se niinku, Slushin nimen tausta. Pikku sellainen sisäpiiriläppä ehkä jopa alkuun sitten. Okay. Kyllä vain. Joo. Ja toi Peter Westerbacka oli yksi meidän niinku isoimpia auttajia silloin, joka oli silloin niinku niinä vuosina lähti Angry Birds liikkeelle, jossa hän oli sitten keskeisessä roolissa myös mukana. Niin Peteriltä mä itse opin niinä aikoina paljon semmoista niinku anteeksi pyytelemätöntä niin kuin kunnianhimon tasoa. Että hei, kyllä me voidaan yrittää tehdä täältä maailman parhaita juttuja, ja kyllä me voi olla vähän kieliposkessa, että ei tarvitse niin kuin jäpittää olla liian vakava myöskään. No jäikö sulle sitten näiltä Slush-ajoilta tämmöinen tiimi mukaan, jonka kanssa sitten lähditte miettimään, mikä on se seuraava steppi, ja kyllästyit sä vähän siihen Slushiin, että okei, tämä on nyt ehkä nähty, että me ollaan nostettu se jo tietylle levelille, ja seuraava vuosi, okei, mitkä ne onnistumiset enää siitä tästä vuodesta siihen on, että nyt tarvitaan jotain tätä uutta. Ehkä sä mainitsit aikaisemmin, että pitää mennä johonkin semmoista kohti, mihin on vaikea päästä, niin mikä oli se niinku looginen steppi, että nyt ei varmaan tulla vielä sinne volttiin, vaan että nyt ehkä sitä tiimiä kasattiin tai mietittiin, että mikä olisi se seuraava looginen siirtymä. Joo, että se niinku, meillä oli niinku Slushia siinä porukassa oli aina niinku taustalla semmoinen hyvä ajatus siitä, että niinku meillä oli aika semmoinen niinku isänmaallinen fiilis sen suhteen, että hei, ei tämä niinku Suomen tilanne silloinkaan hirveän hyvältä näyttänyt. Et se oli just sitä aikaa, kun Nokia rupesi niinku tulemaan sieltä kaikkien aikojensa menestyksen huipulta niinku alas, ja niinku meidän kansantalous ei käytännössä kasvanut niistä vuosista näihin vuosiin, jos sä katsot vaikka bruttokansantuotetta. Huomasit sä, että niillä sijoittajilla, jotka tuli sieltä Piilaaksosta, niin ei ollut kädessä Nokian älypuhelin, kun ne saapui tänne. Ei se rupesi olla iPhone-aikaa jo. Mutta se oli niinku se niinku draivaava tekijä, että hei, me tarvitaan tänne niinku, uusia yrityksiä, jotka luo kansainvälisesti arvoa, jotka niinku kerryttää tänne Suomeen sitä, millä me ollaan hyvinvointivaltoja ja millä meidän lapsilla on myös hyvä olla täällä. Slushissa oli aina aika semmoinen niinku isänmaallinen aatos takana, että niinku me tarvitaan tänne lisää kansainvälisesti kasvavia firmoja, jotka luo työpaikkoja, jotka luo kansainvälisesti arvoa, josta osa tulee sitten Suomeen verojen ja muiden muodossa. Ja omalla tavallaan niinku, niinä vuosina, niin kyllä mulki tuli se kunnianhimon taso, että kyllä mäkin haluan itse kokeilla. Sitten kun sä oot niinku saarnannut tarpeeksi jotain aihetta, niin sä oot silleen, että haluatko sä itsekin kokeilla, että pystyttäisikö me sitten tekemään jotain tällaista. Kyllä mä tiesin niinä vuosina, että mä lähden tekemään jotain firmaa. Jos ei se ole, että mä perustan jotain, niin mä lähden johonkin mukaan. Että mäkin haluan rakentaa jotain täältä, josta voi tulla jotain kansainvälistä. Ja Slush oli näin ollen meille semmoinen niinku korkeakoulu siitä, että miten rakennetaan jotain tyhjästä, miten rakennetaan jotain niinku kansainvälisesti kiinnostavaa. Ja monet niinku Voltikin perustajista on ihmisiä, jotka mä tapasin niinku Slush-vuosinani. Että oikeastaan se meidän koko tiimi, kun me perustettiin Voltti sitten myöhemmin 2014, niin oikeastaan kaikki meidän tiimissä oli ihmisiä, joiden kanssa mä olin jossain muodossa tehnyt töitä Slushiin liittyen. Et se niin kuin, oli aikamoinen fasilitoija siinä mielessä, koska tiimi on todella tärkeä näissä. Näissä hommissa on kaikkein tärkein. Että perinteisesti ihmiset ajattelee, että on niin kuin keksintöidea, että se on mistä lähtee niin kuin joku juttu liikkeelle, ja joskus näin onkin. Monissa tapauksissa näin onkin. Eikö tämä suomalainen niin kuin perusajatus, että me ollaan kaikki insinöörejä, ja sitten me kehitetään maailman paras tuote, sitten se on niin helvetin hyvä, että se niin kuin vaan myy itteensä, ja se on sillä selvä. Ei tarvitse noita ruottalaisia. Niin, sitä kehitellään siellä omassa autotallissa 10 vuotta, ja ennen kuin sitä pukahdetaan ulos. On, ja se niinku jenkki- tai yhdysvaltalainen tapa tehdä tätä on tosi erilainen, että siellä yleensä lähdetään tosi vahvasti liikkeelle siitä, että yritetään löytää joku ongelma tai epäkohta tai vastaava, ja yritetään miettiä sitä kautta, että miten tämä pystyttäisiin ratkaisemaan. Sitten teknologia tulee niin kuin toisessa vaiheessa mukaan, että mitä teknologiaa tällä hetkellä on olemassa kehitteillä alussa, joka voisi mahdollistaa tämän ongelman ratkaisemisen tavalla, joka ei aiemmin ollut mahdollista. Että se on vähän semmoinen niin kuin päinvastainen tapa ajatella sitten, miten näitä rakennetaan, ja siitä johtuen niin meidän niin kuin kentässä on tapana sanoa, että ideat on tosi halpoja, että valtaosa maailman isoimmiksi yrityksistä päätyneiden firmojen niistä alkuperäisistä ideoista on itse asiassa semmoisia, että kuka tahansa meistä olisi voinut keksiä sen suihkussa ja varmasti keksikin. Että se ei ole se vaikea juttu. Se vaikea juttu on se toteutus. Ja toteutus, kun puhutaan pienestä firmasta, on pelkästään ihmisiä.
Että sulla on joku 2, 3, 4, 5, 6, 10, 20, 100 ihmistä siinä niin kuin firman alkuvaiheessa, ja ne on sen niin kuin firman loppujen lopuksi toteutuksen se, että onnistuuko tämä vai ei, ja miten se niin kuin tehdään. Niin, eli Jenkeissä aloitetaan, niin kuin, identifioidaan ongelmaa ja sitten keksitään ratkaisu, ja Suomessa keksitään tyypillisesti ratkaisu, ja sitten ihmetellään, että onko tämä edes ongelma. Etsitään ongelmaa. On, ja sekin onnistui siis se, että niin kuin, on olemassa yhtä monta tapaa rakentaa menestyvä firma, kuin on tapoja niin kuin, rakentaa firma. Näissä on aina vaarallista, että lähtee liikaa yleistä, että tämä on nyt ainoa tapa. Ja se on sama, jos puhutaan neuvoista firman rakentamiseen, niin joku sanoo, että kun tulee seinä vastaan, niin hakkaat vaan päätä seinään, kunnes menet läpi. Ja joku toinen sanoo, että että kun tulee seinä vastaan, niin se tärkein asia on, että sä tajuut, että nyt pitää kiertää tämä seinä. Täällä ei hakkaa päätä siihen. Suomessa se sano läpi harmaan kiven, eli se on varmaan tullut tästä, että on oikeasti painettu läpi harmaata kivetä niin kauan kuin mennään siitä. Mutta siis toi on just sellainen asia, mikä niinku itselläkin, kun jossain määrin niinku pohtinut startuppaamista ja sitä, että mikä on se secret sauce, ja sä kuuntelet niinku kaiken näköisiä viisasten kiviä niinku ympäri maailmaa ja näin, niin siinä niinku aina tulee tai on alkanut tulemaan sellainen olo, että itse asiassa ne eri tyypit sanoo eri tilanteista ihan jopa vastakkaisia asioita. Et täytyy aina kuuntelijana muistaa, että se ammentuu siitä tämän kyseisen henkilön niin kuin kokemuksesta, ja siinä kohtaa se oli niin kuin näin, jossain toisessa kohtaa toisin. Et se on niin kuin... Joo, jokaisen firman pitää löytää se oma polkunsa, ja se, että sä pystyt oppimaan niin kuin tavoista, millä niin kuin firmat ja yrittäjät on ratkaissut niitä omia ongelmiaan omien matkansa varrella, löytää sieltä niin kuin tiettyjä tämmöisiä kaavoja, jotka toistuu tai toteutuu. Mutta sitten tosiasia on se, että sun pitää myöskin tietää, että mikä on tässä kohtaa se oikea juttu. Niin. Ja sitä on tosi vaikea kenenkään ulkopuolelta sanoa. Et sen takia mäkin olen aina tosi varovainen, että jos joku firma pyytää multa apua tai mä jeesaan tai annan jotain neuvoja, niin mä oon tosi varovainen, että mä en kerro, mitä niiden kannattaa tehdä. Mä yritän välttää sitä. Joskus mä sanon myöskin mun vahvoin mielipide, jos mulla semmoinen on, että se on aihe, jonka mä tunnen paremmin. Mutta usein se tosiasia on se, että se oikea ratkaisu on niiden ihmisten itsensä päässä, heidän täytyy vaan löytää se. No mites nyt tästä Slashista, kun siirryttiin sitten kohti Volttia, ei käy tätä historiajuttua nyt koko tätä sessiota, mutta mokailitteko te sen tiimin kanssa mitään tämmöisiä kokeiluita, vai oliko se suora lineaarinen viiva kohti menestystä, vai... Tai vielä, jos saa kysyä, että kuka keksi idean siitä, että ja mistä se idea tuli, että aletaan niinku ruokajakelua, että oliko se niinku pizzataksi, ja että onhan olisi kiva, jos saisi jotain muuta kuin pizzaa telattua himaa, ja siitä se sitten lähti, vai mikä on tämä, niinku, kopioitiinko se niinku Jenkkilästä, vai mikä oli tämä, niinku, mistä tämä lähti? Mä rupesin miettimään Volttia ensimmäisen kerran 2010 mulla lähti se niinku ajatuskulku liikkeelle, ja se mikä Volt on nykyään, niin se ajatus syntyi siinä muodossaan, mikä se nykyään on noin joskus luokkaa 2012. Et se mitä mä tajusin niinku Slashia tehdessäni on, että hitto, että mehän eletään niinku teollista vallankumousta läpi. Että tällä hetkellä, mitä maailmassa tapahtuu, on, että ensin me kehitettiin elektroniikka, sen jälkeen me pistettiin kaikki elektroniikka nettiin, ja nyt tällä hetkellä me vielä tehdään siitä, niin kuin netissä olevasta elektroniikasta fiksumpaa, niin kuin tekoäly ja muun kautta. Mutta tämä on vielä kesken, tämä on tosi kesken vielä, että mulla on Oura mun kädessä, joka on niin kuin älysormus, ja tämä ei ole hirveän montaa vuotta vanha niin kuin tuote, jossa mietit, että vieläkin tulee uutta elektroniikkaa. Samaan aikaan, jos sä katsot niin kuin asioiden päätymistä nettiin, niin valtaosa asioista ei ole vielä netissä. Ja sitten samaan aikaan, jos sä katsot tekoälyä, niin se on aivan aluissaan. Et me eletään niin kuin tämmöistä teollista vallankumousta läpi, ja mä vähän niin kuin hiffasin sen siinä niin kuin Slashia tehdessäni, että ei hitsi, että näinä vuosikymmenä tulee syntymään aivan älyttömästi uusia asioita, tuotteita, palveluita, firmoja, jotka tulee muokkaamaan sitä, millainen tämä maailma tulee olemaan, koska nyt eletään sitä murrosta läpi. Jos me vähän niin kuin uudelleen määritetään, että hei, nyt kun esimerkiksi kaikki ihmiset on netissä, kaikki työntekijät on netissä, kaikki teollisuuslaitteet, kaupat, muut rupeaa jatkuvasti määrän oli netissä, niin se mahdollistaa, että asiat voidaan tehdä tosi eri tavalla. Voidaan tehdä uusia, parempia asiakaskokemuksia, voidaan tehdä tehokkaampia palveluita niin edelleen. Tämä oli mun niin kuin se hiffaus. Eli se ei ollut se ongelma, vaan sulla oli ratkaisu. Sä tulit suomalaisittain. Se oli vaan niin kuin ensimmäinen niin kuin havainto siitä, mitä tapahtui. Ja sitten mä rupesin miettimään, että mitä tämä tarkoittaa. Ja mä muodostin sellaisen niin kuin hypoteesin tai niin kuin ajatuskulu, että okei, että ensin asiat, jotka on helppoja tehdä niin sanotusti online-palveluina, niin tulee niin muuttua online-palveluiksi. Että sulla on media, sulla on musiikki, viihde, elokuvat, video, paljon sellaisia asioita, joissa voit vähän niin kuin tehdä niin kuin puhtaasti online-kokemuksen.
Mutta sitten seuraava saallus, mitä silloin ei ollut vielä tapahtunut, mitä mä rupesin miettimään, että mitä tapahtuu niinku fyysisille palveluille, kaupoille, kauppakeskuksille, ravintoloille, kaikille tämmöisille, jotka niinku, jos sä katsoit silloin vaikka keskiverto niinku ravintolan myyntiä, niin se oli 100% offline-myyntiä, 100%, että joku tulee sisään. Sitten sä katsot niinku matkailualaa, ja matkailuala oli jo siinä kohtaa joku niinku yli puolet myynnistä oli online, niin se nykyään se on varmaan joku 70-80%. Ja mä olin silleen, että ei vaan ole järkeä siinä, että olisi jotain toimialoja, jotka ei tule tavalla tai toisella niin kuin online laittamaan jalkaa väliin ja sitten kasvamaan siitä niin aikaa. Ne olisi muka immuuneja tälle. Just näin. Ja sitten niin kuin mä keksin aika nopeasti sen, että okei, jos puhutaan paikallisista palveluista ja kaupoista ja muista, niin kaikkein isoin paikallinen palvelu on ravintola. Koska ihmiset syö joka päivä. Bruttokansantuotteesta tai niin kuin miten ihmiset kuluttaa rahaa niin kuin bruttokansantuotetasolla, niin luokkaa 15% menee syömiseen. Ja monissa länsimaissa on noin niin kuin puolet ja puolet ravintolassa syömistä ja niin kuin kaupassa niin kuin, asioiden ostamista. Ja mä rupesin näin ollen miettimään, että hei, kun nämä on niin fragmentoituja, niin hajaantuneet nämä paikalliset palvelut, että pitää olla joku, josta se lähtee liikkeelle. Ravintola on kaikkein isoin paikallinen palvelu. Syöminen on jotain, mitä ihmiset joutuu tekemään joka päivä. Mitä tapahtuu ravintolalle tänä aikana? Ja se oli niin kuin se niin kuin Woltin taustalla ollut ajatus, että, että me halutaan miettiä, mitä niin kuin tehdään paikallisille palveluille, kaupoille ja muille, miten ne tulee niin kuin tekemään paremman asiakaskokemuksen ja myöskin menestymään ja pärjäämään tässä uudessa ajassa. Ja me haluttiin löytää se, mikä se juttu oli. Et se oli niin kuin Woltin ajatus. Ja toi kotiinkuljetus me oikeastaan löydettiin vähän niin kuin vahingossa. Et kun me perustettiin Woltti, niin meidän niin kuin ajatus oli 2014, että hei, että me tehdään niin kuin kuluttajalle tai käyttäjälle tosi helppo kokemus kaikkea, mitä sä tarvitset ravintolasta. Et meillä on menu, meillä on aukioloajat, sä pystyt tilaamaan meiltä, me voidaan hoitaa se maksu, haluatko sä pöytävarauksen, haluatko sä kotiinkuljetuksen, haluatko sä takeawayta, haluatko sä tilata vähän etukäteen ennen kuin sä saavut sinne, että sä et joudu venaa yhtä paljon. Et meidän niin kuin ajatus oli se, että me tehdään tämä niin kuin oikein. Et me katsottiin kaikkia palveluita, jotka silloin teki jotain ravintolakaan netissä, ja me oltiin silleen, että tämä ei ole se, miten se kuuluu tehdä. Et ne oli paljolti semmoisia niin kuin palveluita, joissa on aukioloaikoja, valokuvia ja arvosteluita, mutta siellä ei ollut mitään niin kuin oikeasti enempää, mitä se ravintolan kanssa voisi toimia. Ja sitten kun me ruvettiin kokeilemaan kotiinkuljetusta 2015, niin me vaan löydettiin, että ei hitsi, tämä on mitä ihmiset haluaa. Et usein verkkokauppayhtiöt on yhtä paljon niin kuin kuluttajapalveluita kuin on logistiikka-teknologiafirmoja. Että niin kuin verkkokauppa ja logistiikka kulkee käsi kädessä. Ja se oli, mitä mekin opittiin sit aika nopeasti Woltin kanssa. Onko mitään isoa mokaa tästä niin kuin siirtymästä Slashista siihen, että löysitte tämän kotiinkuljetuksen? Niin kokeilitteko jotain juttuja, joka ei toiminut ollenkaan ja tiimi oli jo hajoamassa ja teillä oli jotain, vai oliko se suoraviivaista toimintaa siitä alusta alkaen? Ei nämä ikinä suoraviivasta. Mä sanoisin, että niinku isoin ongelma Woltin alussa oli, että tämä oli vaan niinku aidosti todella typerä idea. Tämä oli semmoinen, että esimerkiksi Woltin ensimmäisiä sijoittajia yhdistää se, että mä en pyytänyt ketään sijoittaa Woltiin, vaan mä kerroin monille ihmisille, jotka on sijoittajia, joita mä olin tutustunut Slashissa, että tämmöinen juttu, mitä mä mietin, ja ne, jotka päätyi Woltin sijoittajaksi, on ne, jotka itse kysy, että hei, tarvitseeko jotain sijoittajia tähän. Mutta sitten samaan aikaan mä en päässyt vaan eroon tästä. Mä yritin 2 vuotta päästä eroon tästä niin kuin konseptista, tästä, että tämä tulee tapahtumaan. Tämä tulee tapahtua, ja mä seurasin silloin 2014 asti, että onko firmoja, jotka tekee tätä? Mä en oikein löytänyt ketään, joka tekisi tätä niin kuin se kuuluisi tehdä. Ja sitten lopulta se oli semmoinen, että pakko kokeilla itse, pakko tehdä itse. Että muuten se harmittaa myöhemmin, koska joku tämän tulee tekemään samalla tavalla. Jotenkin kuulostaa, että sä olit tästä teidän tiimistä ehkä se, jolla oli tämä idea ja keksi tämän. Joo, mä rakensin meidän tiimin. Niin lähinnä sitten, että siinä ei vedetty sit loppuvaiheessa pitkää tikkua ja susta tuli toimitusjohtaja sen takia, vaan susta tuli sen takia, että sulla oli ehkä se eniten se visio omassa päässäsi vai? Joo, kyllä mä rakensin tämän tiimin tähän ympärille silloin niiden vuosien aikana, että totta kai tämä muotoutui tosi paljon sen matkan varrella, että mikä Woltista tuli, mutta se ehkä se alkuperäinen ajatus siitä, että mikä se mahdollisuus on ja se ongelma, mikä me halutaan ratkaista on, niin se lähti paljon mun omista kokemuksista Slashin ja sitten myös Supercellin kautta. Ja miten sä sitten sen tiimin rakensit, kun se kuulostaa siltä, että tämä on hankala projekti ja näin, mutta että sitten joku mietti sitä, että kerätään nyt kaverit tähän näin ja lähdetään tekemään, että 5 rahoituksen kaveria, kaikki osaa ihan samat asiat, että kenestäkään ei ole, tulee out of the box, että mistä sä poimit nämä Lego-palikat ja rupasit kasaa sitä? Miten tietoisesti sä rakensit sen tiimin, koska ja mä kysyn tätä sen takia, että jos venture cap-sijoittajalta kysyy, niin alkuvaiheen sijoittajalta kysyy, niin ne sanoo, että ihan sama mikä sun idea on, mutta missä on sun tiimi. Joo. Niin sen takia, että voit sä pureutua tohon vähän. Joo, että mä olin
Slashissa jo niin kun, tehnyt Slashia sillä ajatuksella, että heitä on mahtava mahdollisuus tutustua niin kun, tosi hyviin ihmisiin, jotka osaa tosi eri asioita kuin minä. Ja yksi esimerkki oli, että Slashissa 2012 me todettiin, että me tarvitaan mobiiliappi. Et se oli just se aika, kun niinku kosketusnäyttöpuhelimet rupesi niinku yleistyä tosi paljon ja kaikki rupesi olemaan niinku iPhonea taskussa tuossa niinku teknologiakentässä ja sitten mä olin silleen, että hei hitto, että vaikka me tehdään tapahtumaa, mekin pitää olla appi, joka 2012 ei ollut silleen niinku täysin itsestään selvää. Sitten mä olin silleen, että kuka olisi Suomen paras niinku ihminen tekee Slashille appin. Suomessa oli yksi ihminen, joka on voittanut ensimmäisenä pohjoismaisena ihmisenä Apple Design Award-palkinnon. Niin kuin Applen muotoilupalkinnon semmoisesta 3D-labyrinttipelistä, jota pelataan niin kuin iPhonea liikuttelemalla, joka oli aikoinaan niin kuin yli 10% kaikista maailman iPhoneista asennettuna. Ja mä oon niin kuin, Elias Aalto, joka on niin kuin Voltin yksi perustajista, niin sattuu olemaan yhden Slash-tiimiläisen serkku. Ja sitä kautta niin me saatiin hänen yhteys, oltiin silleen, että hei Slashille pitäisi tehdä joku appi. Hänellä oli firma, joka teki mobiilikonsultointia, ja ne oli silleen, että hei me voidaan tehdä tämä pro bonona, että Elias tekee sen, jos ne saa näkyvyyttä sit firmalle Slashin kautta. Ja se oli, mitä me tutustuttiin Eliakseen. Mika Matikainen, joka oli meidän designeri ja yksi perustajista, oli Slashin ensimmäinen designeri. Me oltiin Mikan kanssa vuosikaudet tehty töitä silleen, että me saattiin istua toimistolla 2 asti hinkkaamassa jotain Slashin niin kuin nettisivua seuraavan päivän tapahtuman julkaisulle, tai Slashin ilmettä, tai logoa, tai väreä, tai muuta. Ja me oltiin Mikan kanssa todettu, että meillä oli tosi samanlainen kunnianhimon taso ja semmoinen niin kuin pieteetti tekemiseen, että olisi kiva joskus tehdä jotain. Oskari Petas ja Lauri Andler, joka on niin kuin taas koodannut valtaosan niin kuin meidän, perustajana koodannut niin kuin meidän niin kuin, sen niin kuin syvemmän osan meidän käyttäjäkokemuksesta ja teknologiasta, kun puhutaan maksuteknologiasta, logistiikka-optimoinnista niin edelleen, niin Lauri oli itse asiassa mun, niin kuin samassa lukiossa mun kanssa. Oskari oli tässä startup-kentästä alusta asti, on ollut rakentamassa Slashin matchmaking-järjestelmän niin kuin, koodia aikoinaan taustalle. Lauri ja Oskari on perustanut 2 firmaa yhdessä ennen niin kuin Volttia. Ja sitten Juhani Mykkänen, Juhani oli silloin Nyt-liitteen päätoimittaja, hän jäi siitä silloin niihin aikoihin pois. Ja Juhani oli vaan mun kaveri, joka on tosi fiksu, ja mä Juhanin kanssa sparrasin tästä niin kuin paljon tästä niin kuin ajatuksesta, että mitä tässä voisi olla, ja sitten Juhani jossain kohtaa kysyi, että hei, mä voisin itse haluan mukaan tähän. Ja se oli se niin kuin meidän perustajatiimi, joka lähti. Et se on vähän niin kuin yhdistelmä sattumaa, mutta myöskin tarkoituksenmukaisuutta siinä, että jos katsot Voltin tiimiä, niin siihen, että ensimmäinen kuluttaja tai käyttäjä näki meidän sovelluksen, niin kaikki on käytännössä tuon tiimin tekemään. Et me pystyttiin niin kuin tekemään alusta loppuun kaikki, mitä vaadittiin Voltin julkaisemiseen palveluna. Oliko se siis tällaista, että tämä bygattiin niin bootstrappina niin kuin jossain lainausmerkeissä autotallessa, että ei ollut niin kuin rahaa eikä mitään, vaan väännettiin niin kuin se ensimmäinen MV, Minimum Viable Product, niin kuin pienimmän vastuksen tuote, just näin, konkreettinen palikka niin kuin, iPhonein ruudulle. Et meidän tiimi niin kuin rakennettiin 2014 alkuvuonna ja me niin kuin käytännössä perustettiin firma ja nostettiin rahoitus loppuvuonna. Me tehtiin noin niin kuin vähän vajaa vuosi töitä ilman, että meillä oli edes firmaa. Ja kyllä tämä oli vähän sellaista, että niin kuin Eliaksella oli menestynyt firma, hän oli ehkä taloudellisesti meistä menestyneen jo siihen mennessä, että hänelle niin kuin tuli helpommin niin kuin keskittää aikaa tähän. Mä olin silloin Slashin toimitusjohtaja, että mä sain siitä niin kuin elantoni ja tein tätä niin kuin sen ohella, kun mä tein mun viimeisen Slashin. Juhani teki jonkunnäköisiä konsultointiprojekteja, Lauri ja Oskari samoin, mutta kyllä meillä oli vähän semmoinen niin kuin jatkuva topikki oli se, että jossain kohtaa tästä pitäisi saada jotain palkkaa, että säästöt rupeaa olemaan aika lopussa ja niin kuin jollakin pitää tulla myöskin toimeen. Siis tämä mun mielestä poikkeaa, tämä mitä sä nyt sanot, se poikkeaa niin siitä, mistä aikaisemmin on kuulunut startup-tyypeiltä, että tyypillisesti se draaman kaari on sitä, että meillä oli idea ja se oli niin kuin A ja sitten me tehtiin 2,5 vuotta niskalimassa duunia ja me syötiin niin kuin nudeleita ja hengitettiin ilmaa ja siis oltiin niin kuin, asuttiin pitkään siellä alla ja sitten se pajatso räjähti ja sitten kaikki niin kuin rest is history -tyyppisesti, mutta tämä kuulostaa paljon maanläheisemmältä siinä mielessä, että te kaikki olitte niin kuin eri suunnilla ikään kuin muissa hommissa. Kaikki pitää tulla toimeen jotenkin. Mäkin olin silloin, kun Voltti perustettiin, niin mä täytin silloin 25. Mulla oli luottokortti tapissa, Slashissa maksettiin 2000 € kuussa palkkaa, ei mulla ollut mitään säästöjä, niin et se on silleen, et sä pyhällä hengellä pysty vuokraa maksamaan elämään, ja siinä kohtaa opintotuket loppu, kun mä en ole ehtinyt opiskelemaan Slashin ohella enää, että sekin niin kuin tulovirta lähti, että se on eri asia, että firman perustajiakin on erilaisia, että jos sä oot niin kuin jo niin kuin pidemmällä elämässäsi tai saanut aikaan esimerkiksi säästöjä tai taloudellista menestystä tai jonkun aikaisemman firman, niin sun on ihan eri tilanne keskittyä siihen firmaan, mutta sitten kun sä oot parikymppinen niin kuin käytännössä opiskelija,
joka on PA, niin sitten sun pitää vaan jotenkin pystyä. Tai 50 perheenisä, joka edelleen on PA, niin se ei ole helppoa. Se ei ole helppoa, että se ihan alkuun pääseminen, se, että nykyään me rupeaa olemaan paljon toimivampi riskirahoituskenttä Suomessakin. Et silloin kun Volt nosti meidän ekan rahoituskierroksen, joka oli 400 000 euroa, niin kaikki oli ihan silleen, mitä tämä on. Et mitä, siis käytännössä Miki ja kaverit nostaa melkein pelkästään idealle jonkun noin ison rahoituskierroksen, että no nyt on kyllä kuplan merkit ja niin edelleen. Silloin se oli tosi poikkeuksellinen rahoituskierros. Nykyään on paljon parempi tilanne nostaa rahoitus uudelle jutulle, jos siinä on hyvä porukka kasassa. Miten se eka 400 tonnia tuli? Oliko se sitä, että Supercell perustaa tai joku muu, mistä se fyrkka tuli, ja oliko se sitä, että niiden mielestä niillä oli miljoona triljoonaa ja ennestään, niin ne ajattelee, että hei, että tässä on hyviä tyyppejä, jeesataan vähän, katsotaan, että lähteekö tuo lentoon. Otetaan siitä se 90% siivu itsellemme sillä 400 tonnilla ja annetaan poikien juosta, vai voit sä valottaa tätä vähän? No meillä oli siis, meidän ensimmäiset rahoittajat oli käytännössä 4 yksityishenkilöä ja enkelisijoittajaa, ja sitten meillä oli 1 sijoitusrahasto, joka oli Inventure. Ja se tausta oli se, että Ilkka Kivimäki, joka oli Inventurella silloin partnerina, oli Slashin hallituksen puheenjohtaja, oli yksi ollut tämmöinen kokeneempi sarjayrittäjä, joka oli auttanut meitä, kun me tehtiin esimerkiksi Slashia alkuvuosina. Että hän auttoi meitä navigoimaan sitä, että miten tätä rakennetaan myös firmana, ja miten me pystytään olemaan uskottavaa toimia pääomasijoituskentässä ja niin edelleen. Ja me oltiin Ilkan kanssa juteltu tästä varmaan pari vuotta tästä, että mä olin sparrannut sen kanssa, että tämmöistä mä oon miettinyt. Ja Ilkka oli ehkä se ensimmäinen ulkopuolinen ihminen, joka uskoi tähän, että tässä voisi olla jotain. Ja sitten muut ihmiset, ja sitä kautta tuli Inventure tuli sijoittajaksi. Ja sitten meidän muut sijoittajat oli esimerkiksi vaikka Ilkka Paananen ja Visa Forsten, jotka on Supercellin perustajia. Visa, me tehtiin Visan kanssa töitä Supercellillä. Visa oli Heyday-tiimissä yhtenä koodaajana siinä. Ja meillä oli Visan kanssa vähän samanlainen sellainen, että olisi kiva tehdä joskus jotain yhdessä. Me yritin itse asiassa Visaa saada Volttiin perustajaksi, mutta Visa sanoi, että Supercell näyttää kyllä liian kiinnostavaa, että hän haluaa nähdä, mitä tästä tulee. Ja sitten meillä oli muutama muu yksityishenkilö. Risto Siilasmaa oli yksi, ja sitten oli yksi tämmöinen suomalaistaustainen private equity-sijoittaja Lontoosta nimeltään Pi Ketvel. Itse asiassa Pi on hauska esimerkki, että me oltiin Piikaa juteltu tästä hommasta, ja sitten kun mä Piille sanoin, että hei, että me ollaan nyt perustaa firmaa, että olit se vielä kiinnostunut sijoittaa, ja sitten Pi soitti mulle ja kysyi puhelimessa, että mitä te oikein olettekaan tekemässä? Sitten mä selitin nopeasti, ja sitten Pi oli silleen, aha, ai jaa, no mä kyllä uskon teidän tähän porukkaan, että mä sijoitan kyllä teihin, mutta jos tämä ei toimi, niin voit antaa sitten loput rahat takaisin tai kokeilla jotain muuta. Se on hyvä esimerkki siitä, että siinä kohtaa se usko siihen, mitä me oltiin tekemässä, ei välttämättä ollut ihan hirveän korkea. Että se usko oli enemmän ehkä ihmisiin ja tiimiin. Jotenkin tuntuu, että nämä ekat sijoittajat oli pikkusen validoinut teidät etukäteen. Se ei tullut ihan tuon puskan takaa, että tämmöinen porukka minuutin hissipuheella saatte vakuutettua sitten. Okei, varmaan tuon ensimmäisen sijoituksen jälkeen oli helpompaa sitten edetä, mutta vielä ennen tätä ekaa sijoitusta, mainitsit sitä, että Visa-kortti oli tapissa ja kaikkea muuta, niin oliko siinä semmoista, että nyt jos ei tapahdu 3 kuukauteen jotain, niin meidän pitää pistää hanskat tiskiin? Oliko semmoista hetkeä vielä siinä? Me oltiin meidän perustajien kanssa syyskuussa 2014 niin Liberty or Death-nimisessä baarissa tuossa erottajalla. Ja mä muistan ikuisesti se tilanteen, missä kaikki istui, missä pöydässä me oltiin siinä ikkunan vieressä. Ja sitten Elias sanoi, että tämä on kyllä aika 50-50, että tuleeko tämä tapahtuu vai ei. Jos Mikillä on hyvä päivä, tämä tapahtuu, jos Mikillä on huono päivä, tämä ei tapahdu. Että se oli niin veitsen terällä. Ja mäkin kipuilin itse sen kanssa, että tämä on vaan objektiivisesti tosi dorka juttu, tosi tyhmä juttu. Mikä oli se duubio siinä, kun teillä oli jonkunnäköinen MVP meillä oli siinä kohtaa jonkunnäköinen palikka olemassa jo siinä vaiheessa. Teillä oli joku mobiiliäppi ja meillä oli toiminnallinen mobiiliäppi, mutta meillä ei ollut sitä taustatoiminnallisuutta, että me julkaistiin palvelun rahoituksen nostamisesta yli puoli vuotta myöhemmin, koska me oltiin rakennettu se, mitä ravintola ja mitä käyttäjä näkee, mutta meillä ei ollut mitään sitä taustaa, mitä tulee maksun toteuttamiseen tai siihen itse oikeasti siihen palvelun pyörittämiseen, koska se vaatii enemmän aikaa tehdä. Tämä on hyvä, mä oon kuullut joskus, että silloin kun ekat jenkkipankit teki kaiken näköistä nättiä fronttia valmiiksi, että tuossa on vähän sama hommakin, niin siellä taustalla siellä printattiin shekkejä, lähetettiin niitä toiseen pankkiin. Se oli esimerkiksi maksunvälitystä siis internetin alkuaikoina. Teilläkin periaatteessa, että kuluttajalla ja varmaan siellä ravintolalla tämä näyttää hyvältä, mutta siellä taustalla vaan piti hirveästi tehdä manujuttuja vielä, koska ei ollut näitä. Mutta ehkä se oma sellainen epäluulo siinä kohtaa liittyi siihen, että okei, kamaan, tyhmä juttu, ravintola-appi.
tilaa ja sitten sä saat jonon ohi tai takeawayta tai pöytään tai jotain muuta. Ja sitten se isoin ongelma silloin oli maksu. Ja jos sä kuuntelet vaikka mun antamia haastatteluita tai niin kuin muita siltä ajalta, niin mä puhun tosi paljon maksuista. Ja se johtui siitä, että 2014 mobiilissa online-maksun tekeminen tarpeeksi hyvällä asiakaskokemuksella ja niin kuin pienellä transaktiokustannuksella oli oikeasti tosi vaikeaa. Et nykyään on olemassa palveluita, jotka on isoja kansainvälisiä palveluita, jotka tekee tämän niin kuin kompleksiteetin sun puolesta. Stripeit ja PayPal. Stripe ja Adyen ja tämmöiset. Semmoisia ei ollut vielä silloin. Ja siis se, mitä Voltista tiedetään vähemmän, on, että me tehtiin toi itsellemme. Että Volt teki täysin saman asian kuin mitä Adyen ja Stripe, 10 miljardien arvoiset firmat nykyään, on tehnyt palveluna muille. Me tehtiin se itse, koska ei sitä ollut keneltäkään saatavissa. Ja silloin, kun me oltiin perustamassa firmaa, niin eihän meillä ollut mitään uskottavuutta, että ruveta neuvottelemaan ainakin pankkien kanssa siitä, että hei, että me voitaisiin tehdä teidän kanssa yhdessä tätä niin kuin luottokorttimaksuhallintaa ja muuta. Ja se oli yksi semmoinen iso niin kuin epävarmuustekijä. Ja me sitten ratkaistiin se loppujen lopuksi, niin kuin, että me päästiin julkaisuun, mutta se ei ollut itsestäänselvä asia. Suomi oli toisaalta niin kuin varmaan otollinen maa tehdä toi, koska me ollaan oltu tässä maksamisessa jonkun verran muita maita edellä, että siinä mielessä on onnettomuudessa. On onnettomuudessa, ja meillä on hyvät niin kuin, hyvin online-kyvykkäät pankit ollut Pohjoismaissa pidempään ja myös Suomessa. Ja sitten kyllä se myöskin auttoi, että kun me saatiin niin kuin iso rahoituskierros, se julkaistiin Hesarissa, mulla oli Slashin kautta ja tullut jonkun verran uskottavuutta ja tunnettuutta, oli Risto Siilasmaata, Ilkka Paanasta ja muita sijoittajia, niin mekin saatiin ihan eri tavalla niin kuin pankkien kanssa uskottavuutta, että hei, että vaikka näillä tyypeillä on nolla liiketoimintaa, niin silti niihin kannattaa nähdä vähän vaivaa, että tästä voi tulla jotain. Missä vaiheessa alkoi tuntua, jos tuossa oli toi Death Valley-hetki, niin kauan siitä meni, että alkoi näyttää siltä, että kyllä tämä lähtee? No siis... Että oli sellainen vakaamus, että ei jumalation, tämä lähtee. No, mulla ei oikein ikinä tullut sellaista fiilistä, että ei oikein vieläkään, että että kun se on semmoinen, että sä ajattelet, kun sä oot nuori yrittäjä, sä ajattelet, että sit kun mä pääsen sinne, että sä katsot jotain vuoren huippuun ja sit kun me ollaan nostettu seuraava rahoituskierros tai me ollaan kannattava tai me ollaan näin iso tai meillä on näin paljon ihmisiä ja muuta, niin sit me ollaan we've made it. Niin. Että sit se on loppu on vaan easy sailing. Easy sailing, ikinä tuu vastaan. Niin, että sä pelkät, että seuraava kulman takana odottaa kuin mörkö. On, ja sit se pointti on, sä tuut sinne vuoren huipulle ja sit sä oot silleen, kiva, että päästiin tähän vuoren huipulle, mutta tässä näkyy toinen paljon isompi ja paljon vaikeampi vuori, ja meillä ei ole hajukaan, miten me päästään sen huipulle. Et sen takia Volttikin on ollut semmoinen firma, että me ollaan vähän menty ongelmasta seuraavaan koko meidän historia. Että okei, että me saatiin julkaistua palvelu, niin sitten me huomataan, että okei, tälle takeaway-osuudelle ei ole niin paljon kysyntää. Sitten yhtäkkiä kotiinkuljetuksessa nähdään, että ei hitsi, tämä oli se maaginen asia, mitä ihmiset halusi. Kotiinkuljetus mobiililaitteella, jotka on nopeita, sulla on se läpinäkyvyys siihen, mitä siinä tapahtuu, että joku näki sen tilauksen, että se tulee kartalla lähetti, ja kotiinkuljetusravintoloista, jota ennen ei saanut kotiinkuljetettuna kotiin. Oletko sä itse käärännyt ruokaa? On. Mä esimerkiksi viime vuonna mä olin 6 maassa tein toimituksia, mukaan lukee yhden kilpailijalle. Mutta varsinkin tuolla silloin alussa. Joo. Kyllä siis meillä on aina ollut filosofia firmassa, että meidän pitää itse olla käyttäjiä. Meidän pitää itse olla asiakkaita, meidän pitää itse olla lähettäjiä, meidän pitää itse, on vaikeampi olla ravintoloitsija, mutta itse ymmärtää sitä ravintoloitsijan mielenmaailmaa ja sitä, että mitä tämä on tämä softa, mitä me heille rakennetaan. Ja edelleen ihan nykypäivään asti, niin mulla on tavoitteena, että jos mä käyn jossain meidän toimintamaassa, niin mä pyrin tekemään siellä vaikka 1 tai 2 tuntia toimituksia. Mä opin niin paljon meidän operaatiosta, siitä paikallisesta kaupungista ja siitä lähetin mielenmaisemasta siinä. Samalla tavalla kuin mä käytän myöskin kuluttajana meidän palvelua kaikkialla, missä mä aina käyn. Jos me vielä palataan siihen, että sä epäilit sitä Voltin business-ideaa se ei oikeastaan, se lähettipuoli tuli myöhemmin, se oli eka ravintola. Okei, no ravintolat. Oliko se sitä, että silloin elettiin sellaista maailmaa, että kaikki oli superduper teknologiaa ja se oli nimenomaan se luuri, se iPhone oli tullut ja se oli tällaista high-end teknologiaa ja tämä oli tavallaan tällainen maanläheisempi, arkisempi asia. Joo. Tämäkö oli se, että sä et välttämättä... Me ei oltu hieno teknologiafirma, joka tekee jotain palvelua, joka voidaan julkaista globaalisti kaikille ihmisille yhtä aikaa. Ja niin jotenkin se skaalautuvuus ei ollut globaalia heti näin. Ja sitten siinä oli ehkä jotain sellaista, että Suomessa erityisesti ehkä oli aika syvät traumat 2000-luvun vaihteesta ja vapista ja tästä ekasta vaiheesta
vaiheesta niin kuin mobiili-internettiä. Niin näin ollen oli vähän sellainen, että tämä on taas tämmöistä niin kuin pöhinää, että ei tässä ole mitään niin kuin oikeat liiketoimintaa ja ratkaistaanko tässä mitään oikeaa arvoa, haluaisi kukaan käyttää tällaista ja niin edelleen. Et siinä oli ehkä vähän sellaista, että se aika oli tosi erilainen. Mä muistan, mä olin silloin Supercellin edustajana 2012, kun Ilkka oli ulkomailla, niin oli A-Studio järkkäsi tämmöisen Suomi-illan, jossa oli joku 40 ihmistä sit puhumassa Suomesta. Ja mä muistan, että mä olin sitten ylpeänä Supercellin edustajana, että kohti julkaistaan mobiilipelejä, ja se oli Alf Rehn, joka on tunnettu professori, joka sitten sanoi, että kun pelialaa vähitellään Suomessa, että peliala on oikea teollisuuden ala, että Suomen ongelma on se, että täällä tehdään enemmän näitä mobiilipelejä, jotka ei ole kyllä mitään liiketoimintaa. Et meillä oli vähän ehkä sellainen niin kuin ajattelu, että ei tämä mobiilijuttu ole mikään oikea juttu. Et se oli ehkä se, mihin se niinku mun omat niinku mutta siinä oli ne taustat just siitä niinku 2000-luvun taitteessa, kun oli Mato Valtonen oli vääntämässä jotain projektia ja se niinku tavallaan se asiakaslupaus oli silloin jo niinku sitä samaa kuin mikä sitten toteutui vasta 10-15 vuotta myöhemmin. Me oltiin ajoissa ja sitten me vähän oltiin sille, että tämä ei ollutkaan oikea juttu. Et omalla tavallaan dotcom-kuplan puhkeaminen Suomessa oli varmaan yksittäisiä kalleimpia kansantaloudellisia asioita, mitä meidän maalle on tapahtunut, koska se tappoi 10 vuodeksi kaiken näköisen tämmöisen niin kuin teknologia, mobiili ynnä muun niin kuin, yrittäjyyden. Koska sitten tuli vähän sellainen, että kyllähän sitten silloin puhuttiin 2000-luvun vaihteessa hirveät lupaukset ja eihän sitten tullut yhtään mitään. Niin. Ja se jäi muhimaan sitten niin kuin Telian, Saksan kaupat ja mitä ikinä. Just näin. Et se oli ehkä tai se Soneran korjaan. Et se oli ehkä se, miten itselläkin se tuli, että se ei ollut niinku semmoinen niinku helpoin aika lähteä tekemään mobiilipalvelua, joka vielä ei ollut edes se niinku peli tai joku muu. Et pelit siinä kohtaa rupesi olemaan kova juttu. Ei ollut vielä niin iso liiketoimintaa, mutta oli paljon käyttäjiä, vaan me oltiin niinku tämmöinen tosi arkinen asia omalla tavallaan. Mutta toisaalta te olitte sitä, että se oli niinku, siis tavallaan näin, että vähän samaa vertausta siinä mielessä, että tämä niinku ideana oli enemmän tällainen niinku maanläheisempi, jossa on niinku hyviäkin puolia. Mä tarkoitan esimerkiksi sitä, että jos menee Slushiin, me voidaan puhua tästä lisää sitten myöhemmin, mutta jos menee Slushiin, niin kaikki asiat on niinku sillä tavalla, että niinku otat 1 miljoonaa kiloa dynamiittia ja sytytät sen ja niinku rest is history. Ja sitten sulla on niinku Suomi täynnä kaiken näköisiä muutaman hengen firmoja, jotka tekee niinku ihan tolkullista tulosta ja tasasta tappavaa tahtia, sitä voisi skaalata, ja se on niin kuin helppoa, se business pyörii jo, ja jos sä haluat yrittäjäksi, niin sä voit miettiä sitä, että onko mä yksi niistä tuhannesta, jotka menestyy, vai ostanko mä tuosta niin kuin olemassa olevan liiketoiminnan ja lähden kehittää sitä, että se olemassa olevan liiketoiminnan, mä saan sen ostettua todennäköisesti sillä tavalla, että mä saan sen lainan, mikä mä tuohon tarvitsen, niin mä saan sen maksettua 2-3 vuodessa takaisin, että tämä on niinku oikein, tämä on jo olemassa, tämä niinku toimii, tämä on toimivaksi todettu, tämä on tätä huuhaata, että ja niinku Voltissa tavallaan yhdistyy vähän niinku nämä kaksi, että siinä oli niinku tämä digi- ja appi-puoli, joka liitettiin sitten tällaiseen niin kuin maanläheiseen fyysiseen maailmaan olemassa olevaan bisnekseen. Joo. Se just näin. Se oli itse asiassa, mistä mä taas rakastuin niin kuin Voltissa niin kuin ideana alusta alkaen, oli se ajatus siitä, että sä näit jotenkin tosi konkreettisella tasolla sen, että ihmiset syö joka päivä, meillä on tämä laite taskussa, tästä pystyy tekemään liiketoimintaa, jossa saat sen transaktion tapahtumaan onlineen, että siinä on liiketoimintamalli. Että meidän pitää vaan löytää se, että mikä on se tapa, jolla tästä tulee arvokas niin kuin ravintolalle ja asiakkaalle. Mutta sitten samaan aikaan näki sen niin kuin vision ja sen mahdollisuuden, että ravintola-ala on tosi iso ala, ihmiset syö joka päivä, se on niin kuin iso liiketoiminnan alue, se on kansainvälisesti universaalista kaikkialla. Ja sitten samaan aikaan näki sen, että ravintola on isoin paikallinen palvelu, mutta on niin paljon muita paikallisia palveluita, ja ravintola on vaan osa syömisestä, on vielä kaikki muu syöminen, mitä tulee niin kuin päivittäistavarakauppaan, joka on meidän yksi iso liiketoiminta-alue, joka kasvaa nopeasti nykyään. Ja me niin kuin alusta asti nähtiin se niin kuin myöskin, että mitä tästä voi tulla. Mutta sitten oli jotenkin tosi selkeä se niin kuin ne ekat stepit. Se, mitä me ei vaan tajuttu, oli se niin kuin kotiinkuljetuksen merkitys siinä, että se on se niin kuin oikeastaan, että kun asiat siirtyy nettiin, niin ihmiset haluaa helppoutta. Että ravintolahan on helppoutta suhteessa siihen, että sä meet kauppaan ja teet kotona ruokaa. Ja kotiinkuljetus on helppoutta suhteessa siihen, että sä meet jonnekin, tilaat, odotat ja syöt. Mites okei, te ratkaisitte tämän maksuliikenneongelma, mikä oli aikanaan se iso pullonkaula siinä. Oliko seuraava iso loikka piti tehdä sitten, kun te lähditte seuraavaan maahan? Että jätitte Suomen taakse, että sitten oikeasti, niin kuin, mä en muista mihin te lähditte seuraavaksi siinä, mutta että hei, tämä pitää saada skaalaamaan. Nyt on niin kuin kisa muita, ehkä vähän samantyyppisiä appeja, yrittäjiä, firmoja vastaan, niin nyt on kiire. Ja mihin lähdetään ekana ja miten me se tehdään? Joo.
Joo, että jos me katsotaan kronologisesti, niin Voltti perustettiin lokakuussa 2014, me silloin julkaistiin se niin kuin mun viimeisessä slashissa, että okei, tätä lähdetään tekemään. Sitten meidän tiimi pystyi keskittyä, kun oli rahoitus, että me tehdään pelkästään tätä. Että tämä ei ole enää silleen, että ihmiset tekee niin paljon kuin ehtii, vaan ihmiset tekee pelkästään. Kaikki muut asiat pudotettiin. Sitten me julkaistiin palvelu kesällä 2015. Me ruvettiin silloin kokeilemaan kotiinkuljetusta yhden yhteistyökumppanin kautta. Tuo oli sellainen firma, joka oli silleen, että hei, että me tehdään niin kuin logistiikkaa kaikille mahdollisille, jotka sitä haluaa. Teillä on ravintoloita, joista ei voi tilata kotiin, kun osa ravintoloista toimitti kotiin ja niistä pystyi tilaamaan ravintolan toimittamana. Että mitä jos me toimittaisiin ravintoloiden puolesta, jotka ei vielä ole joilla ei ole vielä kotiinkuljetusta Voltissa. Sitten me lähdettiin kokeilemaan, me nähtiin, että täällä oli hirveä kysyntä, ja loppujen me tajuttiin, että okei, tämä on tosi vaikea ongelma, ja me itse asiassa palkattiin ne kaverit Voltille rakentamaan Voltille logistiikkaa, me ruvettiin rakentaa sitä teknologiaa siihen. Samaan aikaan, kun me tehtiin sitä, niin me oltiin, että okei, meidän on pakko lähteä kansainvälistymään. Ja siis jo vuonna 2015? Joo, me oltiin vuoden vanha firma. Silloin me ruvettiin tekemään ensimmäisiä ulkomaita. Meillä oli itse asiassa yksi kaveri Berliinissä, koska pakko mennä johonkin isoon maahan, yksi kaveri Tukholmassa, ja sitten me katsottiin samaan aikaan Baltiaa. Berliiniin me mentiin itse asiassa vasta 7 vuotta myöhemmin tai 6 vuotta myöhemmin. Et silloin meillä ei ollut siihen rahkeita, mutta mentiin Tukholmaan ja sitten me lainuttiin kaikkiin Pohjoismaihin ja Baltiaan. Se oli 2016-2017. Moni Suomi-firma on käynyt kokeilemassa Saksassa ja ei ole ollut helppoja retkiä. Mun ehkä iso neuvo, mitä voisi antaa laajenemisesta, on se, että niin kannattaa mennä lähelle, että aikaero on pieni, että lentomatka on lyhyt, että on niin kuin helpompi kun sun pitää rakentaa se omalta vaan se niin kuin playbookki tai pelikirja sille, miten uusi maa avataan. Että miten sä löydät oikeat ihmiset, mitkä on ne roolit, miten niin kun sä rakennat sen sun palvelun tai liiketoiminnan siinä kyseisessä maassa, miten sä skaalaat sitä. Ja se on niin kuin oma harjoituksensa, joka sun täytyy käydä läpi. Ja me tehtiin se niin kuin Pohjoismaissa ja Baltiassa. Mä en jälkikäteen menisi Ruotsiin ekana markkinana. Et Ruotsi on Pohjoismaista vaikea markkina mennä. Mutta eikö se ole hyvä asia? Mutta mä menisin, niin kuin nykyään, jos mä tekisin... Siis mä tarkoitan sitä, että eikö se ole parempi mennä sinne niin kuin pahimpaan, vaikeimpaan paikkaan, koska jos sä ratkaiset ne kaikki ongelmat siellä, niin sitten se lentää niin kuin muualle. Jos mä tekisin nykyään uudelleen, mä menisin varmaan Helsingistä ensin Tallinnaan, ja sitten Kööpenhaminaan, ja sitten Osloon, ja sitten vasta Tukholmaan. Okay. Siinä on joku sellainen, että Ruotsissa me ollaan kuitenkin vähän vielä niin kuin henkisesti niin kuin pikkuvelikansaa helposti. Heille. Että siinä on korkeampi kynnys, että sä pystyt löytämään parhaita mahdollisia ihmisiä, tai sut otetaan niin kuin uskottavasti. Että se oli ehkä se niin kuin mun niin kuin hiffaus silloin, Ruotsin suhteessa, mutta me harjoiteltiin lähialueella. Se oli ehkä brändäyskysymys. Jos olisi ollut Volt ruotsalaisella Oolla, niin se olisi tietysti mennyt joku siis mun lempikysely, mitä mä oon nähnyt, niin mä oon nyt Suomessa kyselyn, että mistä maasta Volt on kotoisin, jossa valtaosa ihmistä ajattelee, että me ollaan Ruotsista tai Yhdysvalloista. Ja sitten mä oon nähnyt Ruotsissa saman kyselyn, jos valtaosa ihmistä ajattelee, että me ollaan Ruotsista tai Yhdysvalloista. Se oli mun lemppari kun sit myöhempinä vuosina. Joo. No, mutta mitä sitten? Eli siis laajentuminen oli kuitenkin sillä tavalla niin kuin heti on. Joo, se oli vähän niin kuin elinehto, että Suomi on niin pieni maa, että me tiedettiin, että niin kuin se, että me pystytään rakentamaan jonkun kokoinen niin kuin palvelu Suomessa, niin se ei kiinnosta ketään. Että meidän on pakko pystyä näyttämään, voidaan rakentaa tästä kansainvälinen palvelu. Et siitä lähtien, kun Voltin ensimmäinen rivi koodia on kirjoitettu vaikka liittyen valuuttojen hallintaan, niin meillä oli jo monivaluuttahallinta rakennettu sisään systeemiin. Sama juttu kielen kanssa. Meidän ensimmäinen kieli, millä me julkaistiin palvelu, itse asiassa englanti, ei suomi. Et niin kuin ja meidän koko firman kieli, vaikka meillä oli 6 suomenkielistä perustajaa, oli englanti päivästä 1. Me niin kuin lähdettiin hyvin määrätietoisesti rakentamaan kansainvälistä firmaa. Et se oli vähän niin kuin sellainen, että tämä on meille kohtalon kysymys. Jos me ei siinä onnistuta, tämä firma ei tule olemaan olemassa. Se paine ei tullut siis ulkopuolisilta sijoittajilta, se oli teidän oma visio jo alusta alkaen. Se oli meidän oma visio. Ja sitten samaan aikaan, että nykyään on helppo katsoa, että näitä firmojahan tuli, että nyt tuli DoorDash Yhdysvalloista ja Deliveroo Iso-Britanniasta ja Delivery Hero tai Foodora Saksasta ja niin edelleen, että nyt Miki Kuusi ja kumppanit keksi, että isoissa maissa tehdään tämmöistä, että mehän tehdään tämä niin kuin pieniin maihin. Tosiasia oli, että silloin ei ollut mitään toimialaa. Mä en ollut kuullutkaan valtaosasta näistä firmoista, ja ne, joista mä olin kuullut, oli mun näkökulmasta logistiikkapalveluita, kun me yritettiin rakentaa ravintolapalvelua. Että mitä siinä omalla tavallaan tapahtui, että tämä koko toimiala vähän niin kuin ilmestyi tyhjistä niiden vuosien aikana. Ja sitten yhtäkkiä me huomattiinkin, että on äärimmäisen hyvin rakennettu, kilpailtu toimiala, jossa niin kuin kaikki on vähän niin kuin löytänyt sen lopulta eri lähtökohdista sen saman jutun, joka on se, että ravintola kotiin kuljetukselle on hirveä kysyntä, jos sen tekee hyväksikäyttäen kaikkea tätä teknologiaa, mikä on mahdollista. Ja siis sanot siis, että nämä kaikki, tämä teidänkin keksimä, sunkin keksimä idea, niin periaatteessa syntyi eri puolilla maailmaa about yhtä aikaa. On. Ja sitten sitä lähdettiin myös, paitsi niin kuin keksittiin idea, niin myöskin lähdettiin jopa toteuttamaan sitä ympäri maailmaa about -rallaa samaan aikaan.
Ja sitten jossain vaiheessa niin te tuutte tietoisia toisistaan, että mitä helvettiä, että täällähän on tällaisia kilpailijoita, että eihän tämä ollut tarkoitus. Se oli 2016-2017, tämä toimiala vähän niin kuin tuli tyhjästä, ja yhtäkkiä oli hirveä määrä firmoja, jotka nostaa niin kuin yli 100 miljoonan rahoituskierroksia, ja sitten ne kasvaa miljardeihin ne rahoitukset ja muuta. Ja omalla tavallaan mä oon niin kuin vähän niin kuin kateellinen niin kuin suomalaisen teollisen ajan yrittäjille, kaikennäköisille Pekka Herlinille sun muille, jotka sai aika kuitenkin silleen rauhassa vuosikymmenten yli rakentaa näitä firmoja. Että se niin kuin karu tosiasia nykyisessä maailmassa on se, että nämä on, niin kuin, että jos on joku iso mahdollisuus, siinä on aivan älytön määrä kilpailua, joka siihen tulee syntymään, siihen tulee kanavoitumaan aivan älyttömät määrät rahoitusta, sä et enää pysty rakentamaan näitä firmoja silleen kannattavalla kasvulla rauhallisesti, vaan se on niin kuin go big or go home, että joko sä rakennat niin nopeasti, kun sä pystyt ison firman, tai sit sä häviit. Ja tämä on se niin kuin juttu vissiin just jonkun Facebookin ja Voltin ja kaiken niin kuin, ja se logiikka siinä IT-kuplassakin, joka puhkesi silloin 2000, että tavallaan niin kuin nähdään, että tässä tulee niin järisyttävä juttu, että nyt pitää vetää niin kuin ihan tolkuttomilla tappioilla se ensimmäisen 5-10 vuotta, koska se, joka voittaa, niin se on sitten niin kuin kukkulan tunkion niin kuin kuningas. Winner takes it all. Se on niin kuin, että palkinto on iso, mutta sinne pääseminen on vaikeata ja kallista. Ja näin ollen, ja mä muistan siis, koska olin sijoituspalvelualalla jo vuonna 2000 IT-kuplan aikoihin, niin mä niin kuin muistan elävästi sen kipuilun, mitä niin kuin oli just sillä, että hitto soiko, että mihin tämä perustuu, siis ihan tämä näin, että tähän tekee vaan tappiota. Miksi tällä niin kuin Yahoolla on 900 PE-luku? Totta kai se on 900, jos se ylipäätänsä pystyy laskemaan, toisin sanoen, että sillä on ylipäätänsä mitään tulosta, niin totta kai se lukema on ihan mitä vaan, koska sitten loppupeleissä niin se on niin iso se voitto. Ja se ongelma on se, että sun pitää olla aika syvällä näissä tämän tyyppisissä toimialoissa ja firmoissa, että sä ylipäätään pystyt ymmärtämään sitä, miten vaikka se liiketoiminnan skaalautumus tai kannattavuus toimii. Että se ongelma tämän tyyppisissä internetyhtiöissä on, että kun niitä rakennetaan isolla määrällä rahoitusta, ainoa tapa käyttää rahoitusta firmalle, jolle tasettahan on tappio. Että se on niin kuin teknologiayhtiön tapa investoida samalla tavalla kuin UPM ottaa rahaa vaikka lainana ja laittaa sen tehtaaseen. Meidän ero on se, että se tehdas näkyy niin kuin PTL:ssä tappiona joka kuukausi, joka vuosi. Ja sitten yhtäkkiä se firma näyttää tosi kannattavalta, kun se kääntyykin kannattavaksi sen takia, että se kulurakenne ei skaalaa sen liiketoiminnan funktiona samalla tavalla kuin perinteisissä firmoissa. Niin, siis toisin sanoen se kulu säilyy samana, vaikka business on 1000-kertaistunut. Just näin. Että se, niin kun, se on niin sitä logiikkaa. Ja sitten samaan aikaan, kun puhutaan meidän tyyppisistä niin kuin laajentumiseen investoimista firmoista, niin sä et oikein ikinä näe sitä niin kuin ydinliiketoiminnan kannattavuutta ulkopuolelta, kun sä vaan näet sen, että me avataan lisää maita, lisää kaupunkeja, me laajennutaan uusille alueille, me ruvetaan tekemään ruokakauppojen kotiinkulutus, me ruvetaan avaamaan Volt-marketteja, me koko ajan kasvatetaan meidän investointia, joka menee käyttäjähankintaan muuhun. Että sä vaan näet sen niin kuin tappion ulkopuolelta ja sä oot silleen, että tämä on ihan järjetöntä tämä toiminta. Mutta sä et näe sitä, että se on itse asiassa kerroksia kerroksen päälle investointia. Ja siellä ytimessä on järkevää kannattavaa liiketoimintaa, mutta se on suhteessa siihen kokonaisuuteen vielä pienempi osa sitä. Minkälaista on olla tällaisen firman toimitusjohtaja? Onko sulla niin kuin vatsahaava niin kuin koko matka? Käytännössä. Mä muistan ikuisesti siis, mulla on paljon tämmöisiä hetkiä joita mä niin kuin muistelen. Yksi sellainen hetki oli, tämä taisi olla 2016 tai 2017 niin oli ensimmäinen kuukausi, kun me tehtiin 500 000 tappiota yhdessä kuukaudessa. Ja mä muistan, kun mä näin sen, niin musta tuntui fyysisesti pahalta. Se oli niin kuin... Kävit sä oksentamassa? En sentään, mutta niin kuin, mä olin joku 27-28-vuotias ihminen, se oli niin käsittämätön summa rahaa. Että se vaan niin kuin tuntui pahalta, vaikka se oli suunnitelman mukaista, mitä me tehtiin. Me oltiin nostettu rahoitusta, me investoidaan kasvuun, mutta se vaan niin kuin tuntui niin pahalta. Ja mä muistan sen niin kuin ikuisesti sen, niin kuin, kun me oltiin meidän CFO-huoneessa ja me katsottiin sitä edellisen kuukauden niin kuin, tuloslaskelmaa. Ja oltiin silleen, että on tää kyllä aikamoista. Mutta se on se tosiasia, että, niin kuin, että jos sä katsot, minkä kokoinen meidän firmasta on tullut ja niin kuin niin se on, miten tämmöinen firma rakennetaan. Mutta ei se ole mitenkään, niin kuin, ei se tule jotenkin luonnollisesti. Se olisi paljon kivempaa pystyä rakentamaan niin kuin kannattavasti joka päivä, vähän maltillisemmalla laajennumisella ja kasvulla. Joo, ilman että riskiä siitä, että kukaan tulee apajille. Just näin. Se olisi tosi mukavaa. Jos mä katson vaikka, että Voltilla on historiansa aikana ollut 3 pistettä, jos meillä on ollut alle 2 kuukautta
rahaa jäljellä. Jos 2 kuukauteen ei saa rahoituskierroksesta rahaa tilille, tämä firma menee nurin. Voisitko lyhyesti vetää niin kuin kasaan sen, että niin kuin miten nämä rahoituskierrokset menee, että eka oli se 400 tonttua niin kuin lähipiiriltä lainausmerkeissä ja sitten niin kuin seuraava ja minkälaisia osuuksia siitä firmasta joutuu niin kuin tiputtaa. Ja niin kuin joku ehkä vielä vinkki siitä, että miten se kannattaa tehdä. Että kannattaako sitä yrittää ottaa niin kuin 5 miljoonaa sisään ennen kuin mitään niin kuin toimii, vai kannattaako yrittää niin kuin ottaa mahdollisimman vähän sisään, ja niin kuin, että sä rakennat sitä firmaa siellä niin kuin taustalla koko ajan, että sä saat korkeampaan valuaatioon, arvostukseen niin sitten niitä seuraavia rahoja sisään, että tarvitsee niin antaa niin paljon firmasta pois. Mä uskon, että sä oot kuitenkin ehtinyt muutaman rahoituksen kurssin kuitenkin opiskella siellä, että sä tiesit, että ihan kaikkea equity ei heti jaeta eteenpäin. Rahoituksen laitoksella ei hirveästi silloin opeteltu riskirahoituslogiikkaa, mutta siis jos mä käyn eka läpi, niin me nostettiin se 400 000 euron rahoituskierros 2014. Vuoden myöhemmin me kasvettiin 30% viikossa, joka viikko. Se oli aivan älytöntä se kasvu, kun se lähti liikkeelle. Sehän oli positiivista. Se oli positiivista, mutta se myös tarkoitti, että kulut kasvoi myöskin niin kuin samassa suhteessa, koska se toiminta ei todellakaan ollut hirveän tehokasta tai järkevää vielä silloin. Ja yhtäkkiä me oltiin tilanteessa, että esimerkiksi 2015 me ei maksettu perustajille palkkaa lokakuussa, koska me rupesi loppuun rahat firmasta. Et työntekijöille maksettiin, läheteille totta kai, mutta perustaja me oltiin sillä, että nyt ollaan niin kuin lähellä. Silloin mä en ollut varma, pystytäänkö me nostaa rahoituskierrosta, mulla ei hajukaan, että miten semmoinen edes nostettaisiin, niin mä juttelin yhden meidän isomman kilpailijan kanssa, joka antoi meistä ostotarjouksen, että he tarjosi Woltista, ensimmäinen ostotarjous taisi olla 25 miljoonaa euroa vuoden vanhana firmana. He rakasti meidän tuotetta, meidän kuluttajakokemusta, palvelua muuta, ja he halusivat, että me oltaisiin otettu yli heidän palvelunsa. Ja sitten samaan aikaan niin meidän omat sijoittajat usko firmaan, he teki sitten uuden 2 miljoonan euron rahoituskierroksen, ja sitten 2 kuukautta myöhemmin nostettiin 10 miljoonan euron rahoituskierros sitten Ruotsista. Eli 400 000, 2 miljoonaa ja 10. Ja paljon oli jouduttu myymään firmasta pois. No yleensä tämmöiset rahoituskierrokset toimii silleen, että toi tyypillinen rahoituskierros, niin sä annat osakeantina uusille sijoittajille jotain 10 ja 30% välillä firmasta tämmöisessä niin kuin vähän alkuvaiheemman rahoituskierroksessa. Eli 400 tonnista. Joo, eli jos ajattelet 400 000 euroa, niin sä annat vaikka 20% firmasta, niin laskennallisesti firma-arvo on silloin joku niin kuin 2 miljoonaa euroa. Joo. Eihän se firma-arvo tietenkään ole 2 miljoonaa euroa. Se koko pointti perustuu, että venture capital-teollisuus perustuu vedonlyöntiin siitä, että sä sijoitat 10 firmaan, ja sitten sulla on tietty matikka, millä niitä firmoja rakennetaan, että niistä voi tulla oikeasti isoja. Jos yksi niistä menestyy, niin se sun vähemmistöosuute siitä maksaa ne kaikki epäonnistuneet sijoitukset läpi. Ja sen takia tämä on tämmöistä todennäköisyyslaskentaa, mihin tämä koko niin kuin teollisuuden alla niin venture-sijoittamisessa perustuu. Ja kuulijoille niin tiedoksi, niin meillä on parit jaksot Jyri Engeström käynyt vieraana tästä, ja muun muassa se toinen näistä jaksoista niin avaa tätä mekaniikkaa todella hyvin, mutta just niin kuin teidän kannalta, niin miten se meni niin kuin 400 tonnia, niin siinä joutuu antaa niin kuin 5% firmasta pois. Se on jotain sitä luokkaa. Mä en enää sitten tarkkaan muista niitä tarkkoja arvostuksia. Mutta siis ballpark. Ja sitten 2 milliä, niin se oli 2 miljoonaa oli joko varmaan luokkaa samaa luokkaa. Se oli kallista rahoitusta silloin, koska silloin ei ollut, jos mä katson nykyään, niin kuin miten firmat pystyy nostamaan rahoitusta, niin me annettiin aivan suhteettoman kokoisia osuuksia firmasta niin kuin, suhteettoman pieniä määriä sijoituksia vastaan, koska maailma oli tosi erilainen niin kuin 2014 tai 2015, kun se on nykyään. Että tämmöistä niin kuin sijoitusteollisuutta, mikä meillä on nykyään, niin ei oikeastaan ollut. Ei. Silloin vielä olemassa. Mutta se niin kun, tämmöisen firman logiikka on aina se, että sun pitää niin kun hyväksyä, että jos sä haluat olla tässä kisassa, niin sä et ole mikään niin kun, yrittäjänä 50% osakkeenomistaja näissä firmoissa. Joissain firmoissa on mahdollista, jos niillä on aivan mieletön se niin kun liiketoimintamalli, kilpailuet ja muu, mutta ne on enemmän poikkeus kuin sääntö nykyään. Mutta sitten sen 10 millin jälkeen, niin paljon teillä oli enää perustajajäsenellä jäljellä? Oli meillä luokkaa yli puolet tai puolet varmaan firmasta siinä kohtaa. Joo. Mutta se on niinku hyvä tiedostaa, että tämmöisissä venture-rahoitetuissa firmoissa niin ensimmäiset rahoituskierrokset on aina kaikkein kalliimmat. Niin se vaan menee. Sitten kun sä nostat korkein riski on alussa ja sitä mukaan kun bisnesmalli osoittaa toimivuutensa, niin sitten se menee niinku tiukemmaksi ja tiukemmaksi. Sitten kun me nostettiin 500 miljardin rahoituskierros, niin se oli enää alle 10% firmasta, mitä siinä annettiin niin esimerkiksi. Mutta sitten se vastaavasti liiketoiminta on ihan eri mittakaavassa, ennustettavuus on ihan eri mittakaavassa, niin edelleen. Eli se oli 400 tonttua, 2 milliä, 10 milliä, oliko se sitten? Sitten me nostettiin pari vuotta myöhemmin 27 miljoonaa,
siitä pari vuotta myöhemmin 100 miljoonaa, siitä vuoden myöhemmin uudelleen 100 miljoonaa, siitä puoli vuotta myöhemmin 500 miljardia. Ja silloin kun DoorDash-kauppa tehtiin, niin me oltiin allekirjoitettu sijoitussopimus 1,1 miljardin rahoituskierroksesta, joka me sitten käytännössä lopulta jätettiin pöydälle, että me jätettiin DoorDashin kanssa. Että on sitä vähän niin kuin sitä niin kuin rahoituksen mittakaavaa, mutta sitten jos sä katsot meidän kasvua, niin meidän kasvu oli koko ajan eksponentiaalista. Joo. Toi on mun mielestä mielenkiintoinen, koska tätä puolta ei, niin kuin, jos joku miettii startup-yrityksen perustamista, niin tuntuu niin kuin jotenkin sieltä hetkinen, että mä annan niin kuin tämä firma ei edes käynnissä vielä ja nyt pitäisi myydä 50% mäkeen, että ei tehdä tässä mitään vielä. Niin sä pelaat niin kuin aika montaa peliä samaan aikaan, että sulla on peli, joka on teknologian ja tuotteen kehittämistä. Että se, että ulkopuolelta on helppo olla, että tämähän on joku mobiiliäppi, että mikä tässä nyt on se juttu. Meillä on 800 ihmistä tekee tuotekehitystä. Me ollaan nykyään EU-valvonnalla oleva maksulaitos esimerkkinä, kun me tehdään aika isoa maksuvolyymiä, mitä me hanskataan niin kuin 26 maassa. Me tehdään reaaliaika-logistiikka-optimointia, joka on yllättävän vaikea ongelma ratkaista tehokkaasti reaaliajassa. Meillä on oma niin kuin, päivittäistavarakaupan niin kuin varastohallintasofta, mitä me rakennetaan Volt Marketeille, meidän yhteistyökumppaneille ja niin edelleen. Et mehän ollaan teknologiafirma, että sulla on se teknologia- ja tuotepeli, sitten sulla on se liiketoiminnan rakentaminen ja laajentamispeli, ja sitten sulla on tämä rahoituspeli. Ja sun pitää vähän niin kuin kaikkia pystyä tekemään samaan aikaan. Että tämmöisen firman rakentaminen on silleen niin kuin, tämä on niin kuin kuluttavaa toimintaa. Että sulla on hirveästi epävarmuutta, jonka kanssa joudut elämään, ja sulla on paljon asioita, jos sulla ei hajuakaan, miten me niin kuin selvitään näistä asioista, miten me niin kuin ratkaistaan nämä vaikeimmat teknologiset ongelmat, liiketoimintaongelmat, rahoitusongelmat. Onko tämä se perimmäinen syy, miksi yleensä niin kuin menestyneet startup-tyypit on tällaisen maanläheisiä? Että niillä on periaatteessa ollut vatsahaava koko sen 10 vuoden taipaleen aikana ja edelleenkin kyseenalaistaa itseään, että hitto soiko, kunhan mä en mokaa. Siinä on ehkä sellainen, että sä opit arvostamaan sitä, että kaikki ei ole sun kontrollissa. Että sä opit arvostamaan sitä, että on todella monia, jotka on yrittänyt jotain samantyyppistä, jotka ei onnistunut. Ja sillä ei välttämättä ole mitään tekemistä. Ne saattaa olla fiksumpia, kovempaa työtä tekeviä, niin kuin paremmalla toimialalla, paremmassa ajatuksessa liikkeellä olevia ihmisiä, se ei silti niin kuin onnistunut. Niin, että pitää nöyränä. Se pitää nöyränä. Ja sä näet ne kaikki läheltä piti tilanteet, mitä sun firman historiassa oikein on. Ja tämmöisen firman rakentaminen on läheltä piti tilanteita. Se on vähän niin kuin rakenteellista. No onko mikä secret sauce, miten te onnistuitte sitten? Jos kertasit just näitä, että voi olla niin kuin parempi tiimi, fiksummat tyypit, niin oliko joku ajoitus vai oliko teillä nyt se tiimikoostumus tai joku muu sitten, että mikä puski teidät läpi tämän harmaan kiven 7 vuotta vai mitä tuossa on niin kuin tullut? Mikä oli teidän menestyksen avaimet? No siis meillä se lähti ihan siitä niin kuin meidän tuotteesta ja teknologiasta. Et meillä on edelleen kuluttajapuolelta korkein keskiarvo kaikista meidän tyyppisistä pelaajista globaalisti. Eli kuluttajat diggaa Voltin appia enemmän kuin, tai palvelua kokonaisuudessaan paremmin kuin muut. Sitten samaan aikaan me tultiin pohjoisesta pienestä, kalliin työvoiman maasta, jossa asukastiheys on aika matala. Meillä ei ole hirveän isoa takeaway-kulttuuria, kotiinkuljetus on vaikeaa ja kallista tehdä. Et me niin kuin jouduttiin rakentamaan 2015-2017 välillä aivan älytön määrä logistiikkateknologiaa siihen, että mitä se on siis logistiikkateknologia? No siis miten Voltin softa toimii on, että käytännössä me lasketaan muutaman sekunnin välein jokaisessa meidän kaupungissa, että mikä olisi tällä hetkellä paras tapa niin kun, vastata kaikkiin sitoumuksiin, mitä me ollaan tehty. Että on asiakastilaa, heillä on joku arvio, mikä heille on annettu, ravintolalle on mennyt joku tilaus ja meillä on niin kun sanottu, että siellä voisi olla lähetti tähän aikaan, meillä on lähetit, jotka on hyväksynyt toimeksiantoja, jotka on tietyissä pisteissä ja joka hetki niin joku liikkuu, tulee uusi tilaus, joku on myöhässä, joku on ajoissa, niin edelleen, ja meidän softa yrittää ehdottaa, mitä tehdään seuraavaksi. Kenelle ehdotetaan mitäkin, niin kuin mitä asiakas näkee appissa, mitä niin kuin, lähetille tarjotaan toimeksiantoa, mitä niin kuin toi ravintolalle tai kauppialle kerrotaan, että kuka pääsisi, milloin pääsisi, niin edelleen. Ja toi niin kuin, pelkästään tämä kutsutaan niin sanotuksi live traveling salesman ongelmaksi, eli ongelmaksi, jossa on ääretön määrä pisteitä, jotka sä yrität yhdistää mahdollisimman tehokkaalla tavalla. Ja muistan, kun me etittiin julkiselta markkinalta niin kuin algoritmia, joka olisi laskenut tämän meidän ongelman 2016 Helsingin volyymilla, niin nopein algoritmi, joka me löydettiin, vaati 3 minuuttia, että se laski Helsingissä, mikä olisi tehokas tapa tehdä kaikkea. Ja 2016 Helsinki on aika pieni
niin promille osa siitä, mitä me tehdään nykyään. Että se kaikki, mikä tulee siihen logistiikan optimointiin, teknologiaan muuhun, niin me jouduttiin tekemään tämä niin paljon huonommassa toimintaympäristössä kuin muut. Että me vähän jouduttiin ratkaisemaan tämä ongelma ennen kuin me lähdettiin skaalaamaan. Monet muut pelaajat lähti tosi isosta, tiheästi asustusta kaupungista liikkeelle, ja he näki, että tässä on hirveä kysyntä, ja sitten ne lähti laajentumaan ja kasvamaan. Ja näin ollen me rakennettiin firma ihan päinvastaisella tavalla kuin melkein kaikki muut meidän kilpailijat. Se oli vähän kuitenkin enemmän ratkaisu edellä. No kyllä se oli silleen, me ollaan mutta se tavallaan te jouduitte, koska te ollaan hankalampi markkinapaikka. Mä sanoisin näin, että Volttia ei perustettu ratkaisemaan kenenkään ongelmaa, vaan Voltti perustettiin siihen, että me nähtiin, että on jotain, mikä on pakko tapahtua, se tulee tapahtumaan, niin meidän pitää löytää se keino. Ja sitä kautta me löydettiin se asiakkaan arvo. Et siis meidän tyyppisen palvelun arvo ihmisille, vaikka kuluttajina, jotka käyttää meitä, on se, että me vapautetaan niin paljon aikaa ja vaivaa. Joo. Ja silloin yllättävän paljon arvoa. Et kun ihmisen pitää syödä joka päivä 3 kertaa. Jos sä käytät meitä, jos sä syöt kuukaudessa 100 kertaa, ja me saadaan 1 100 kerrasta, niin meillä on liiketoiminta. Et se on se, se asiakasarvon ydin. Et en mä usko, että kenenkään tarvitsisi käyttää meitä 100 kertaa kuukaudessa. Ei se ole se pointti, vaan se on se, että jollekin se on kerran viikossa, jollekin se on kerran kuukaudessa, jollekin se on kerran vuodessa, jollekin se on joka päivä. Mutta anyways, niin te jouduitte koodaamaan ton homman itse. Joo. Me ollaan rakennettu aina kaikki talon sisällä itse. Tämä oli yksi menestystekijä. Mitä muita oli? No, sitten me lähdettiin vaikeasta lähtökohdista, hyvä kuluttajatuote, jouduttiin ratkaisemaan tämä ongelma, miten tätä tehdään vaikeassa toimintaympäristössä. Sen takia aina kun me ollaan menty laajennuttu muihin markkinoihin, niin kaikki on aina helpompaa. Että me mennään Kreikkaan ja yhtäkkiä tämä on niin paljon helpompaa tämä liiketoiminta kuin Pohjoismaissa esimerkkinä. Et näin ollen meille on ollut aina vähän sellaista alamäkeen menemistä sen helppouden näkökulmasta, kun me ollaan laajennuttu. Sitten samaan aikaan meillä oli aina ihan suhteettoman pieni määrä rahoitusta verrattuna kaikkiin muihin. Et meidän isoin kilpailija Pohjoismaissa oli Delivery Hero, joka omistaa vaikka Suomessa Foodora-brändin. Silloin kun me nostettiin meidän 10 miljoonan rahoituskierros, he nosti miljardin rahoituskierroksen. Yhdessä kohtaa he halusi käytännössä ajaa meidät markkinalta pois, niin heillä oli ennätys, että he oli 9 kuukautta ilman toimitusmaksua. Me ollaan siellä, meillä ei ole mitään mahdollisuutta pyörittää tätä palvelua ilman toimitusmaksua. Meidän isoin kilpailija kaikissa meidän markkinoissa tekee ilmaiseksi samaa, mitä me tehdään, koska heillä on kyky siihen. Ja me jouduttiin kilpailemaan asiakaskokemuksella sillä, että meillä on paras mahdollinen valikoima ravintoloita ja muita toimijoita alustalla, mikä on se asiakaskokemuksen luotettavuus ja nopeus ja muu. Et me jouduttiin kilpailemaan ei rahalla, vaan sillä toteutuksella. Tämä muistuttaa hyvin paljon tältä Square-tarinalta. Yksi näistä perustajista kirjoitti tämän Innovation Stack-kirjan, joka muun muassa koskettaa myöskin tätä, että ne tavallaan teki halvalla, mutta ne ei tehnyt ilmaiseksi, ja niilläkin oli just joku, joka yritti kaataa heidän startupinsa sillä, että veti syvästi tappiollisena, ja ne piti kiinni siitä omasta maksustaan ja menestyi kufaan siitäkin huolimatta. Ja tämä on musta suomalaisten firmojen, yksi sijoittajakin joskus sanoi meille, että me ollaan tyypillinen suomalainen teknologiafirma siinä, että on taas jouduttu ratkaisemaan niin paljon syvemmällä tasolla se sama asia kuin se jenkkifirma tai brittifirma tai saksalainen firma on vaan silleen, että hei, tämä on iso liiketoiminta, että nyt vaan painetaan menemään ja sitten matkan varrella mietitään, että miten tästä tehdään järkevää. Ja sen takia, että meillä oli niin vähän rahoitusta suhteessa muihin, niin me jouduttiin olla tosi tarkkoja, minne me laajennuttiin. Meillä ei olisi ollut ikinä varaa kilpailla jossain Lontoossa tai Nykissä tai muualla, koska me oltaisiin vaan hävitty se rahapeli siellä. Että ei meillä ollut 100 miljoonaa laittaa yhteen kaupunkiin voittaaksemme sitä. Se tarkoitti, että me jouduttiin olla tosi fiksuja siinä, että minne me mennään. Ja me katsottiin, että missä me voidaan tuottaa eniten arvoa asiakkaille, mitä kilpailijat tekee, miten hyvin kilpailijat toimi eri paikoissa, että missä me löydettiin mahdollisuuksia. Okei, eli teknologia, rahan puute, hankala Suomi, tuleeko vielä jotain? No tarkka laajentuminen omalla tavallaan, että meidän ehkä isoin onnistuminen ja epäonnistuminen samaan aikaan on, että meillä on ikinä odottu sulkemaan yhtään maata. Se on onnistuminen, koska se tarkoittaa, että meillä on tehottomasti käytetty laajenemiseen varoja, mutta se on epäonnistuminen siinä suhteessa, että ehkä meidän olisi pitänyt avata ei 26 maata, vaan 50 maata ja sulkea niistä 10 ja sitten me oltaisiin 40 maassa tänään. Onko Voltti logistiikkafirma vai mikä? Alustafirma vai mikä? Että periaatteessa asiasta 5, niin tavallaan niin tähän voisitte toimittaa ihan mitä vaan. Mä en tiedä, onko mä nähnyt unta vai muistaaks mä lukeneeni jonkun jutun siitä, että Volt itse asiassa kilpailee Amazonin kanssa, Pitää paikkansa.
Okei, en ole nähnyt unta. ja siis korjaus mä väärässä, mutta niin kuin lyhyesti niin logiikka on se, että sä pystyt nopeammin saamaan periaatteessa Woltilla tilattua paikallisista niin kuin olemassa olevista palveluntarjoajilta, on ne sitten ravintoloita tai teknisten laitteiden myyjiä tai mitä ikinä, rautakauppoja tai mitä tahansa, niin sä saat sen nopeammin himaan sen naulan tai vasaran tai mitä ikinä sitten tarvitset. Siis se, mistä mä tykkään eniten meidän firmassa on se, että me ollaan omalla tavallaan paikallisen kaupan vastaisku tälle ensimmäiselle aallolle verkkokauppaa, joka on Amazonin tai Alibaban varasto jossain lentokentän vieressä, josta myydään hyvällä online-kokemuksella suht nopeasti, suht edullisesti asioita, jotka kilpailee niiden paikallisten kivijalkakauppojen ja muiden kanssa. Eli te pelastatte kivijalat. Se on mitä me oikeastaan tehdään. Et se on se niinku siisti puoli tässä. Et mä en haluaisi elää maailmassa, jossa meillä ei ole enää niinku kivijalkakauppaa, että on showroomeja ja kaikki tulee jostain niinku rapakon takaa niinku kontissa tyyppisesti tai lentokoneella. Mites kun tämä ravintola on se, mistä tämä teidän tarina on käytännössä lähtenyt liikkeelle, miten te olette muuttanut esimerkiksi ravintolaskeneä Suomessa? Kun joskus aikaisemmin oli varmaan, että on niinku ravintola, iso ruokasali siellä, valkoiset pöytäliinat, ja se tapahtuu oikeasti offlinea, niin kuin kuvasit tätä aikaisemmin. Mutta nyt jos tällä tiedämyksellä, mikä sulla on, niin minkälaisen ravintolan sä itse perustasit? Mikä on se niinku semmoinen moderni ravintola, missä on nämä tietyt aspektit otettu huomioon? Että onko se, niinku se lokaatio, se ei välttämättä ole se lokaatio siinä, missä ne porukka pyörii, vaan sinne, mistä ne saadaan sitten niinku lyhyellä harpinpyöräytyksellä toimitettuakin näitä asioita? No siis ravintoloita on hyvin erilaisia, koska ihmisillä on myös erilaisia tarpeita niin kuin vaikka ravintolaruualle. Et joskus se on niin kuin nopea takeaway-asia, jonka sä haluat, koska sulla on niin kuin duunikiire ja sä tarvit jotain. Joskus se on niin kuin pariskunta-illallinen Michelin-ravintolassa, jossa ollaan sitten niin kuin, se kokemus on iso osa sitä, niin kuin, miksi sä meet sinne. Että niin kuin ravintolakokemuksiakin on hyvin erilaisia. Et se, mitä me ollaan ehkä niin kuin ravintolalle tehty, on se, että me ollaan kasvatettu sitä mahdollisten niin kuin, asiakaskohtaamisten määrää. Et me niin kuin pääosin, jos sä katot, niin me kasvatetaan ravintola-alaa. Et niin kuin, voi Karkonen sanoa näin, että kun ravintolasta syöminen on kätevämpää kuin se aikaisemmin oli, että on kätevämpiä tapoja käyttää, niin kuin saada ravintolaruokaa kuin aikaisemmin, niin ihmisille löytyy enemmän ajankohtia, jossa he sitten käyttää tätä mahdollisuutta. Se on ehkä se, mitä niinku me ollaan, että me ei olla niinku mä en sanoisi, että me ollaan muutettu ravintola-alaa, me ollaan tuotu siihen jotain lisää. Mutta sitten samaan aikaan onhan se tosiasia, että me myös sekoitetaan pakkaa siinä, että minkälaiset ravintolat menestyy tässä niinku ajassa. Et esimerkkinä, sulla on saattanut olla kaupungin osa, jossa oli yksi joku paikallisravintola. Ja se paikallisravintola menestyi sen takia, että se oli se yksi ravintola, joka on siellä, se on kävelyetäisyyden päässä, ihmiset käy sit siellä kerran viikossa, kerran 2 viikossa niin edelleen. Yhtäkkiä Wolt laajenee siihen kaupungin osaan ja me toimitetaankin 100 ravintolasta kaikille ihmisille, jotka asuu sillä alueella. Se voi tarkoittaa, että se paikallinen ravintola, niin se pärjäsi sen takia, että sillä oli se paikallinen niin se oikea paikka. Monopoli omalla tavalla. Ja nyt yhtäkkiä se kilpailee kaikkien niiden muidenkin ravintoloiden kanssa. Ja parhaathan pärjää silti. Että sitten jos se ravintola onkin ihan paikallinen helmi, niin yhtäkkiä voikin olla, että se myynti kasvaa 20 tai 30%, koska se tavoittaa niin paljon enemmän ihmisiä. Eli ravintoloiden taso Helsingissä nousee Woltin ansiosta. Kyllä mä uskon, että se on yksi semmoinen niin kuin driveri, että laatutaso, se vaatimustaso kasvaa, koska niin kuin fyysinen kilpailu rajoittaa sitä, minne ihmiset menee, mutta sitten kun sulla on yhtäkkiä niin kuin laajemmalta alueelta saatavilla, niin sitten sen kilpailu on kovempaa. Sulla on enemmän kilpailijoita appissa kuin on kadulla. Tuossa laatutasossa, niin että jos aikaisemmin on, että hei, halutaan niin kuin syödä Michelin-tason safkaa, nyt te voitte luvata sitten asiakkaalle, että hei, sä saat safkat toimitettuna kotiin, sen tuo kuski, jolla on Michelin renkaat. Silleen, niin kuin, että se on niin kuin melkein sama kuin siinä. Mutta tämä on vaikea aika, että niin kuin omalla tavallaan niin kuin, siis meillä menee tällä hetkellä maailma niin uusiksi. Siis niin monella tavalla, että me puhutaan Wolt-läheteistä ja puhutaan, että millainen työsuhde on sallittua niin kuin 2000-luvulla. Me katsotaan tällä hetkellä ravintoloitahan menee, Hesarissa voi joka päivä lukea, että mikä ravintola on mennyt niin kuin konkurssiin. Miksi on tosi vaikea taloustilanne. Miksi ne menee sitten? Onko se inflaatio vai siis jotain muuta? Se on yhdistelmä monta asiaa. Mä sanoisin, että tällä hetkellä isoin vaikuttava tekijä on siis yleinen taloustilanne on tosi huono. Suomessa ja niin kuin laajemmin Euroopassa. Ukrainan sota, inflaatio, niin edelleen. Mutta on tosi vaikea aika omalla tavallaan olla, että tässä tulee mahdollisuuksia. Ja niin kun, mä annan vaikka esimerkin, että oli Michelin tähden saadu ravintolan perustajat, mikä tämän ravintolan nimi on, siis Kotkot-niminen tämmöinen burgeriketju. Se on Kim Mikkola ja kumppanit perusti, niin heillä oli Michelin rafla, he oli ennen omassa töissä Punavuoressa, he sai sille Michelin tähden. Sitten he perusti sivuproggiksena tämmöisen niin kun käytännössä kanaburgereita autosta myyvän tämmöisen niin kuin brändin nimeltään Kotkot.
Nykyään niitä on varmaan joku 10. Ne on kasvanut tosi nopeasti, ne on tosi niin kuin suosittuja. Niin se on hyvä esimerkki siitä, että tulee mahdollisuuksia. Mutta sitten samaan aikaan on ihan älyttömästi kilpailua ja taloustilanne on vaikea. Että tämä ei ole niin kuin helppo aika niin kuin tehdä liiketoimintaa esimerkiksi. Niin kuin asiat muuttuu niin paljon just nyt. Mennään tuohon lähettihommaan. Missä vaiheessa te päädyitte siihen malliin, mikä on nyt? Eli se, että kaikki lähetit on periaatteessa ketä vaan, jolla on Y-tunnus. Oliko tämä oikea määritelmä? Joo, siis meidän niin kuin alun perin... Niin meillä sitten kärräsitte itse. Joo, siis meillä oli ihan ensimmäisenä, meillä oli toinen firma, jotka teki kuljetuspalvelua, että heidän malli oli se, että lähetä heille tekstiviesti, että mitä sä tarvit, ja he lähettää sulle hinnan, ja sitten he hoitaa sen. Joo. Että niin hei, mä tarvitsen silitysraudan, ja he laittoi, että saat tunnissa silitysraudan niin kuin 45 €, ja jos vastaat OK, ne tuo sulle silitysraudan. Ne käy ilmeisesti ostaa se jostain ja tuo sen niin kuin sulle. Ja sitten he otti meihin yhteyttä, että hei, että meillä oli silloin niin kuin ravintoloita, jotka teki itse kotiinkuljetusta, ja se oli myös Woltin kautta mahdollista. Ja he otti sitten yhteyttä, että hei, mitäs nämä kaikki ravintolat tulee kotiinkuljetusta, että voisitteko te tarjota heille meidän kotiinkuljetusta, että asiakkaat voi tilata heidän tekemän kotiinkuljetuksen Woltista ja ravintola saa sen kotiinkuljetuksen heidän puolestaan. Ja me nähtiin, kun me kokeiltiin, että hitsi, tällä on kysyntää. Mutta sitten me myös tajuttiin, että tämä on teknologisesti tosi vaikea tehdä, koska heti kun sä rupeat saamaan volyymiä, siitä tulee aivan niin kuin painajainen, että miten sä pystyt edelleen tekemään sitä tehokkaasti hyvällä asiakaskokemuksella. Ja me palkattiin siitä firmasta ne kaverit, jotka niin kuin oli lähtenyt sitä tekemään, ja he tuli rakentaa Woltille tätä operaatiota. Meidän alkuperäinen ajatus oli se, että me ollaan teknologiafirma, ja sitten on niin kuin erikseen on ravintoloita, kuljetusfirmoja ja niin edelleen, jotka tekee niin kuin myymistä ja kuljettamista. Se on ulkoistettu jollekin muille se on, mutta sitten me tajuttiin, että tämmöisiä firmoja tulee syntymään, mutta niitä ei vielä ole, ja niitä on aika vaikea rakentaa ilman sitä teknologiaa. Meidän pitää rakentaa se teknologia. Ja me käytännössä tehtiin silleen, että kuka tahansa pystyy meidän kanssa, melkein kuka tahansa pystyy tekemään meidän kanssa sopimuksen ja käyttää meidän teknologiaa siihen, että pystyy tekemään toimituksia. Ja se meidän niin kuin alustan paras puoli on aina ollut se, että tämä on kirjaimellisesti, että sä lataat App Storesta Wolt Partner-nimisen applikaation, sä täytät sun tiedot, me tarvitaan sun tiedot, kuten että sulla on työlupa, jos sä toimitat autolla, että sulla on ajokortti, niin edelleen, ja missä kaupungissa haluat toimia. Sen jälkeen sut laitetaan jonoon, ja me vapautetaan jonosta lähettejä kaupunkikohtaisesti sen kysynnän ja tarjonnan tasapainon perusteella. Ja sitten kun sä pääset johonkin kaupunkiin Volt-lähetiksi, niin sulla on oikeus toimia, sulla on appi, jota sä voit käyttää milloin sä haluat, miten paljon sä haluat, sä voit tehdä niin kuin iltaisin, viikonloppuisin, täyspäiväisesti, joka toinen viikko kesäisin, sä voit vaihtaa sun niin kuin, millä ajoneuvolla sä teet toimituksia niin edelleen. Että se niinku, tämän internetin niinku mahdollisuudet, mitä se luo niinku sille, että minkä tyyppinen työ on mahdollista, niin me ollaan niinku malliesimerkki siitä. Te olette periaatteessa niinku alustatyönantaja. No joo, siis mitä me oikeastaan tehdään on, että samalla tavalla, siis meidän suhde lähetteihin ja ravintoloihin on hyvin samanlainen. Me rakennetaan heille teknologiaa, jota he pystyvät käyttämään siihen, että he tekevät meidän kautta liiketoimintaa. Meidän ravintolan ja meidän lähetin välinen suhde on hyvin samantyyppinen, se miten me toimitaan. Mutta sitten niin totta kai ravintoloilla on olemassa oleva liiketoiminta, kun lähetit usein on ihmisiä, jotka lähtee rakentamaan sitä uutta liiketoimintaa käyttäen meidän alustaa. Ja sitten työn niin kuin sääntely on todella vaikea aihe monissa maissa, esimerkiksi Pohjoismaissa, jos meillä on tosi keskitetty niin kuin, työmarkkina, niin miten tämä markkina toimii. Mutta se, että niin jos me katson vaikka Suomessa, niin keskiverto Volt-lähetti tekee 13 tuntia viikossa toimituksia. Yli 2/3 läheteistä tekee alle 20 tuntia viikossa keskimäärin toimituksia. Et siis mehän ollaan pääosin lisätulon lähde. Meidän isoin yksittäinen ryhmä on opiskelijat, jotka käyttää meitä. Meillä on paljon maahanmuuttajataustaisia opiskelijoita, sen takia sä näet paljon myös maahanmuuttajia katukuvassa, tai niin maahanmuuttajataustaisia ihmisiä katukuvassa, jotka tekee Volt-toimituksia. Mutta meidän se paras juttu on se, että jos sä haluat saada lisätuloa, niin me ollaan todella joustava tapa tehdä sitä. Mutta sitten vastaavasti on myöskin ihmisiä, jotka haluaa tehdä tätä täyspäiväisesti tai niin paljon tunteja kuin he pystyy. Ja se, mitä se tarkoittaa, että me ollaan alusta, on, että me ei niin kuin määritetä, miten tätä työtä on pakko tehdä. Vaan että niin kuin me oikeastaan katsotaan, että eri kaupungeissa meitä käytetään tosi eri tavalla, eri maissa meitä käytetään tosi eri tavalla. Onko se teidän teknologia, joka sitten kertoo näille partnereille, että hei, nyt on esimerkiksi huomenna näyttäisi, että olisi hirveä tarve kuskeille, että siivotkaa kalenterinne ja olkaa käytettävissä, että tilauksia tulee, vai miten te kommunikoitte näiden että se saatte sitä oikeasti, te tarvitte niitä kuljetuksia oikea-aikaisesti? On siis, me ollaan tehty tämä silleen, että siis mullakin on nyt mun puhelimessa tämä Volt Partner-sovellus, me voin laittaa sen päälle, joka tarkoittaa, että mä oon ilmoittautunut, että mä oon nyt onlineissa.
Ja sitten niin kun, mulle ehdotetaan toimituksia, että hei, että tässä ravintolassa olisi arviolta 5 minuutin päässä tämmöinen niin tilaus valmis, joka pitää toimittaa 1,2 kilsaa tonne, ja tässä on paljon tästä toimituksesta maksettaisiin, kyllä ei. Joo. Et se on niin se perusmuoto, mikä tässä on, että sulla ei ole siis mitään sitoumuksia, mitä sä joudut tekemään. Että paitsi sitten, kun sä oot hyväksynyt sen, niin sitten olisi hyvä varmaan. Sitten sä oot sitounut tekemään sen toimituksen, mutta jopa silloin, niin jos sulla tulee jotain, sä voit ilmoittaa meidän asiakaspalvelulle, että mä en pystykään tekemään tätä, ja sulla on siihen sopimuksellinen oikeus. Et meillä ei ole oikeutta siis kertoa läheteille, mitä heidän tarvitsee tai ei tarvitse tehdä. Okei, että se on niinku todellakin vapaaehtoista. Joo, ja siis se, että se meidän keskityytyväisyys on korkea, meidän globaali keskityytyväisyys on 4,6/5. Kun me kysytään niin kuin aika ajoin läheteiltä luokkaa viikon välein, että hei, 1-5, kuinka tyytyväinen olet yhteistyöhösi Voltin kanssa? Globaali keskiarvo on 4,6/5. No se on korkea. Ja Suomessa tämä keskiarvo on vähän alempi, se on luokkaa 4,5/5. Mutta sitten jos sä katsot, että niin kuin millaisia lähettejä on, niin se porukka, jolle tämä sopii kaikkein parhaiten, on ne ihmiset, joille tämä on lisätulon lähde. Sitten jos sä katsot, että 4,5 tarkoittaa sitä, että meillä on myöskin luokkaa 5-10% ihmistä, jotka sanoo, että 1 tai 2. Että meillä on myös tyytymättömiä ihmisiä, ja yleensä ihmiset, jotka on tyytymättömiä lähettinä toimimiseen, on ihmiset, jotka tekee tätä, koska he ei saanut muuta työtä. Ja heillä on sellainen, että mä haluaisin vaan tavallisen 8-4 duunin, jossa on niin kuin tietty taattu ansiotaso ja muu. Mä en halua tätä joustavuutta ja vapautta, ja mä teen tätä, koska mun on pakko. Ja se on se, mikä helposti sitten korostuu myöskin julkisessa keskustelussa tästä. Mutta sitten meille, niin eihän me estetä ihmisiä tekemästä sitä täyspäiväisesti tai osa-aikaisesti tai muuten, että meidän tavoite on pystyä vaan rakentamaan paras mahdollinen niin kuin, käyttäjäkokemus läheteille, riippumatta miten he tätä tekee. Onko teillä mitään niin kuin, background-checkia siitä, että kuka siinä meidän ovien taakse tulee? Kyllä siinä tsekataan maasta riippuen tiettyjä asioita, myös työlupa on yksi sellainen tärkeä asia, tai ajolupa liittyen ajokorttiin, mutta me ei olla edes niin kuin matalan kynnyksen työtä, vaan me puhutaan itsestämme niin kuin kynnyksettömänä työnä. Niin kuin, musta se on aika surullinen tilanne, missä mekin ollaan nyt yhteiskuntana, että just oli Hesarissa juttu Finkinolle myyjäksi hakeneesta ihmisestä, jolla 800 ihmistä hakee yhtä paikkaa, 4 kierrosta työhaastattelua, että sä voit myydä niin kuin lippuja tai popcornia niin kuin Finkinon leffateatterissa. Et niin kuin meidän tavoite on olla se, että me ollaan niin kuin kenelle tahansa mahdollinen työn muoto. Ja että meillä ei ole mitään muuta kuin jono. Ja se syy, miksi meillä on jono, on se, että jos meillä ei olisi jonoa, niin meillä olisi aivan liikaa lähettejä suhteessa määrään toimituksia, mitä on tarjolla. Et meillä on tälläkin hetkellä yli 25 000 ihmistä jonossa lähetiksi Suomessa. 25 000? Joo. Ja se kertoo, että tälle työlle on ihan älytön kysyntä. Siis ne ei ole lähettejä, ne odottaa vuoraan päästä lähetiksi. Joo, Suomessa on tällä hetkellä ihmisiä, jotka niin kuin voi toimia Volt-lähettinä, on noin 10 000. Eli että ihmisillä on appi, jonka voi missä tahansa kohtaa laittaa päälle. Meillähän ei sinänsä ole mitään taittaa, että yksikään lähetti menee huomenna onlineen. Meillä ei mitään taittaa. Sitten kun sä oot tarpeeksi iso, niin siinä rupeaa näkymään semmoista ennustettavuutta siinä toiminnassa ihan vaan sen mittakaavan kautta. Tilastotiede alkaa pelittämään. Mutta sitten vastaavasti meillä on 25 000 ihmistä pelkästään Suomessa, jotka on jonossa. Eli nyt jos mä downloadaan sen Volt Partner-appin tähän, niin mä joudun enää muutaman vuoden. Riippuu kaupungista. Se on tosi kaupunkikohtaista, että joissain kaupungeissa on aivan hirveä ylikysyntä lähetiksi, jossain kaupungeissa saattaa viedä vain muutaman kuukauden. Ja sitten siinä on myöskin se, että toi ihmiset käyttää meitä tosi vaihtelevilla tavoilla, että niin kuin jotkut esimerkiksi tekee toimituksia muutaman kuukauden, sitten ne häviää ja sitten tulee vuoden myöhemmin takaisin. Ja me ikään kuin katsotaan sitä niin kuin kysynnän ja tarinan tasapainoa ja huolehditaan, että meillä ei ole liikaa lähettejä missään kaupungissa, että toimituksia riittää keskimäärin tarpeeksi, mutta sitten vastaavasti, että asiakkaille ei ole tilannetta, että kaikki toimitukset kestää niin kuin tunnin sen takia. Pystyttekö te hoitaa niin kuin, lyhyesti niin kuin velotusten avulla niin kuin säätää sitä, kyllä, miten paljon innostusta on, että jos siellä on yksi lähetti Tampereella, niin sitten niin kuin korotatte vähän toimitusmaksuja. Se on miten se toimii, ja siis meillä on myöskin sellainen, että kun lähetillä on jokaiselle toimitukselle mahdollisuus hylätä tai hyväksyä se, niin me myös nähdään, että jostain toimituksesta, jos niitä maksetaan liian vähän, niitä ei hyväksytä, joka tarkoittaa, että meidän pitää maksaa enemmän niistä. Teettekö te reaaliaikaisesti? Tehdään myös reaaliaikaisesti nykyään. Okay. Että se, että mistä me puhutaan paljon firman sisällä, että me yritetään huolehtia, että jokainen toimitus on tekemisen arvoinen. Ja me ollaan vielä niin kuin hyvin alussa sitä matkaa, että esimerkkinä, että me ei vielä makseta siitä korvausta erikseen, että onko asiakas ekassa kerroksessa tai 5. kerroksessa, vaikka 5. kerroksen asiakas on enemmän vaivaa. Mutta tämä on se suunta, mihin me mennään. Anteeksi kaikille. Ja kun meidänkin liiketoiminnassa on se, että
kun on niin kuin esimerkiksi talvi, niin silloin meidän volyymit yleensä kasvaa tosi merkittävästi. Jos sataa, illat on isoja, lounasajat on isoja, viikonloput on isoja. Lumimyrsky, kun kukaan ei halua itse lähteä hakemaan. On, ja silloin meillä myöskin yleensä tapahtuu, että me niin kuin maksetaan enemmän toimituksesta. Joskus se saattaa näkyä asiakkaalle, ei aina, että niin kuin kuljetusmaksu on korkeampi. Että niin kuin mekin sitten yritetään, että jos me ei saada tarpeeksi lähettejä niin kuin haluamaan tekemään toimituksia, niin yleensä sit hinnan pitää joustaa ylöspäin. Te olette vähän semmoinen Tinder tässä, niin kuin nälkäisen ihmisen ja sen ja ravintolan välillä. Kuski ja ravintolan välillä, te mätsäätte ne siinä. Mutta se logiikka on tosi samanlainen kuin ravintolalla, että myöskin vastaavasti, kun me rakennetaan uusia kaupunkeja tyhjästä, niin me huolehditaan, että meillä ei ole liikaa ravintoloita esimerkiksi alussa, että ravintolalle riittää tarpeeksi volyymiä ja se kasvaa aikaa vasten. Vastaavasti me katsotaan sitä, että jos niin kuin piikkiaikoina ravintolan niin kuin se valmistuskyky rupeaa olemaan pullonkaula, se tarkoittaa, että meillä ei ole tarpeeksi ravintoloita palvelussa ja niin edelleen. Että me toimitaan hyvin samantyyppisellä tavalla, mitä tulee siihen, että me huolehditaan, että myös ravintolapuoli skaalaa. Paljon porukkaa teillä on niin kuin Voltilla, jos pois luetaan nyt nämä lähetit. Eli paljon, siis te olette niin kuin logistiikkayhtiö. Joo. Paljon sitä, sen logistiikan kimpussa on niin kuin porukkaa. No siis me ollaan enemmänkin teknologiayhtiö. Voltilla on töissä yli 10 000 ihmistä, joka ei sisällä siis yhtään lähettiä. 10 000? Joo. Oikeasti? Joo. Maailmanlaajuisesti? Kyllä. Suomessa meidän niin kuin, toimistotyöntekijöitä on noin 1500. Näistä 1500 toimistotyöntekijästä valtaosa ihmisistä tekee tuotekehitystä ja kansainvälisiä tukitoimintoja. Paljon Voltilla oli liikevaihtoa ennen kuin DoorDash-kauppa toteutui? Siis noin suunnilleen. Hehtaarilukema. Tässäkin on se ongelma, että Jenkeissä ja Briteissä on eri liikevaihtomääritelmät ja muut, mutta se meidän vanha eurooppalainen määritelmä, mitä me käytettiin, niin muistaakseni viimeinen liikevaihto oli joku 700 miljoonaa euroa, joka oli siis meidän osuus siitä läpimenevästä myynnistä. Joo, tämä olisi ehkä ollut hyvä kysyä ihan alkuun, mutta niin kuin tavallaan, että saadaan koppia nyt tästä niin kuin skaalasta. Joo, että mutta teknologiayhtiö on se, miten se on se ydin, että ei meillä ole hirveästi ihmisiä, jotka tekee logistiikkaa. Mutta eikö se ole se ongelma, mikä pitää ratkaista? Mutta se on se, mitä meidän teknologia tekee. Niin, okei, fine. Et siis se, että meillä on ihmisiä, jotka tekee logistiikkaa, lähinnä tarkoittaa sitä, että he käyttää meidän tuotteita ja työkaluja siihen, että me pystytään toimimaan kaikissa niissä kaupungeissa, missä me toimitaan, ja me löydetään sitä kysynnän ja tarjonnan tasapainoa. Mutta sittenkin on tosi paljon automatisoitua nykyään. Että se ei tarvitse niinku ihmistä tekemään mitään. Et sinänsä siis Helsingissä asiakaspalvelun ulkopuolelta, niin me voitaisiin kaikki Voltin työntekijät voisi lähteä lomalle ja tämä palvelu pyörisi. Että me ei silleen tarvita tämän palvelun pyörittämiseen ihmisiä asiakaspalvelun ulkopuolelta. Niin, että jos Elon Musk olisi ostanut Voltin, niin se olisi laittanut heti 8000 tyyppiä pihalle. Mutta sitten samaan aikaan se niinku tosiasia on se, että me ollaan laajentumassa päivittäistavarakaupan puolelle. Yli 1/4 meidän Suomen myynnistä on tällä hetkellä muuta kuin ravintolaruokaa. Me puhutaan tässä paljon ravintolasta, mutta meillä on 300 K-kauppaa Voltissa, josta voit toimittaa kotiin. Paljon on muuta kuin ruokaa. Isoin osa siitä 2-5 pinnasta on siis päivittäistavarakauppaa. Et se on se, missä meidän primäärifokus on tällä hetkellä. Et meillä on vähän niin kuin ollut ajatus, että me ensimmäiseksi ollaan ravintolafirma, toiseksi ollaan ruokafirma ja kolmanneksi ollaan paikallisten palveluiden se on niinku reservissä, se business on tekee vasta tuloa jossain vaiheessa. Ja sitten vaikka hyvä esimerkki, että meillä on tuote nimeltään Drive, joka on tuote, millä kuka tahansa voi käyttää meidän logistiikkaverkostoa olematta niin kuin Voltin kuluttajasovelluksessa. Et esimerkiksi jos menet verkkokauppa.comiin ja tilaat siellä jotain, niin jos sun toimitusosoite on meidän toimitusalueella ja se niin kuin, tuote on sen kokoinen, että me voidaan se toimittaa, niin Volt on yksi toimitusvaihtoehto. Että sä voit tilata verkkokauppa.comista heidän saitiltaan kotiin asioita Voltin toimituksella. Niin, että saat pleikkari käyttöön heti tänään eikä vasta viikon päästä. Kyllä. Ja se kauppa tapahtuu siis niin kuin verkkokauppa.comin ja asiakkaan välillä, ja se toimitus on sitten niin kuin sovittu verkkokaupan kanssa. Kyllä, just näin. Ja vastaavasti myöskin niin, meiltä voi myös tilata niin kuin take-awayta palvelusta ilman, että ei ole mitään kuljetusta. Ja niin kuin sellainen asia, mikä meillä on aina ollut ambitioissa, on niin kuin se, että me pystyttäisiin paremmin palvelemaan niin kuin kuluttajia ja ravintoloita, esimerkiksi mitä tulee pöytävarauksiin ja ravintolan sisällä syömiseen. Ja nämäkin on sellaisia asioita, että niin kuin rajattu määrä asioita, mitä mekin voidaan firmana, vaikka me ollaan suhteellisen iso firma, niin samaan aikaan tehdä. Mitä tekisit toisin, jos mitään? Nyt kun on niin kuin kuitenkin olet päässyt jonkunnäköiseen muutama virstanpylväs on mennyt tässä. Niin kuin. Siis me ollaan tehty ihan älytön määrä niin virheitä matkan varrella. Aivan älytön määrä virheitä. Me ei ole tehty mitään sellaista niin kuin kohtalokkaan isoa virhettä. Muuten me ei varmaan oltaisi olemassa. Mutta aivan älytön määrä virheitä. Jos sä sanot noin, niin eikö nyt ole kuitenkin vähän sellainen, että joku tilasi väärää kahvia niin kuin
vai niin kuin, minkä koko luokan virheistä nyt puhutaan, että menestys on kuitenkin ollut aika vakuuttavaa. Niin, mikähän olisi nyt niin jos kuulijat, mitä voisi kiinnostaa, että jos kerrot, että vältä nämä virheet, niin top 3. Niin. En mä tiedä, semmoisia yleistettäviä virheitä, jotka olisi kaikille firmoille jotenkin universaaleita, niin on vaikeampi löytää. Semmoisia isoja virheitä me ei ole teidän top 3 virhettä. Missä vaiheessa tiimi rupesi uskoa, että olette kuolemattomia, mutta sitten palasitte taas maanpinnalle, kun olette lukenut Nokian nousu- ja tuhokertomuksen, että hei, kyllä tämmöinen isokin firma voi jossain vaiheessa mokata. Mä yritän miettiä. Mulla ei ole mitään hirveän hyviä, joita tulee. Mulla tulee se, kun rahat melkein loppuun joutuu irtisanomaan ihmisiä. Se on varmaan yksi, joo. Me irtisanottiin, tämä on ainoa kerta, kun Voltissa on jouduttu pitämään niin kuin laajemmat irtisanomiset, ja se oli 2017 puolivälisvuotta. Meitä oli noin 100 työntekijää, ja me jouduttiin käytännössä lopettaa heidän kanssaan yli 1/3 kanssa niin kuin työsuhde. Okei. Miksi? Ja syy oli yksinkertaisesti se, että me nostettiin siis tämä 10 miljoonan rahoituskierros silloin 2016 tammikuussa, ja 1,5 vuotta myöhemmin, kesä 2017, me oltiin kasvettu hitaammin kuin me oltiin ajateltu. Me oltiin kasvettu eksponentiaalisesti, mutta kuitenkin hitaammin. KV-laajeneminen oli ollut vaikeampaa kuin me oltiin ajateltu. Teknologiakehitys oli kestänyt pidempään kuin mitä me oltiin suunniteltu. Ja tilanne oli se, että meillä loppui rahoitus liian aikaisin verrattuna siihen, että mitä meidän pitää aikaan saada ennen kuin me voidaan nostaa seuraava rahoituskierros. Ja me leikattiin meidän kuluja tosi rankalla kädellä silloin. Kuka sen määritti, että missä teidän pitää olla ennen kuin te saatte uuden rahoituskierroksen? Viime kädessä minä. Mutta totta kai meillä on niinku meidän firman johto ja sijoittajat ja hallitus ja muu, joiden kanssa siitä keskustellaan, että se niinku yksin niiden päätösten kanssa on. Mutta se oli vaan sellainen, että se oli niinkin yksinkertainen päätös, että jos me jatketaan sillä tahdilla, millä me ollaan, niin rahat loppuu lokakuussa ja meidän pitää rahojen pystyä riittämään niin kuin viimeistään vuoden loppuun asti. Rekrytoitteko te ne takaisin sitten 4 kuukauden? Me ei palkattu ketään puoleen vuoteen. Me oltiin aivan täysin siis niin kuin fokusmoodissa firmana. Sitten me nostettiin se 27 miljoonan rahoituskierros silleen, että rahat tuli muutama viikko ennen kuin rahat olisi loppunut tilille. Monet niistä ihmisistä tuli takaisin Voltille töihin myöhemmin. Se on se, mistä mä oon kaikkein ylpein siitä, että se karu tosiasia se oli, että se oli mun virhe viime kädessä toimitusjohtajana, että sähän näet vastaat. Että me palkattiin liian nopeasti ihmisiä, koska meillä oli suunnitelmia, jotka oli ylioptimistisia loppujen lopuksi. Mutta rehellisesti se painehan voi tulla rahoittajalta, sanotaan, että teidän pitää palkkaa 50 tyyppiä kuussa tänne, että me pysytään näissä kasvuluvuissa. Että siinähän ollaan vähän niin kuin jonkunnäköisenä pihvinä kahden sandwichin välissä. Sä oot loppujen vastuussa, että yrittäjätoimitusjohtajana niin kuin paras työkalu ja palautteannon väline on peili. Kyllä se niin kuin lopputulos on se, että mielipiteitä on kaikilla. Kaikilla on mielipide. Jokaisella työntekijällä on mielipide, jokaisella sijoittajalla on mielipide, jokaisella hallituksen jäsenellä on mielipide, varmasti jokaisella asiakkaalla, lähetillä ja ravintoloitsella on mielipide. Ja loppujen lopuksi sun pitää kaikista näistä mielipiteistä pystyä loppujen määrittämään, että mitä me sitten tehdään. Mikä on sellainen henkilökohtainen ominaisuus, jonka kanssa sä oot joutunut tekemään duunia, että niin kuin tavallaan kompensoimaan tai pitää niin kuin tutkan alla koko ajan tuijottaa, että kunhan mä en vaan niin kuin sorru tollaiseen. Olit sä 20-vuotiaana nuoria ärhäkkää, nyt sä oot sitten vähän ottanut näitä ylikierroksia alaspäin. Vanha ja vielä ärhäkkäämpi. En mä tiedä, siis semmoinen niin kuin jokaisen yrittäjän läpikuljettava polku, jossa haluat pystyä olemaan niin kuin toimitusjohtaja, et vaan niin kuin 10, 100, 1000 tai 10 000 ihmiselle on se, että sun rooli muuttuu hyvin paljon matkan varrella. Ja kyllä se, että niin kuin mitä sä teet päivätasolla, minkälainen tiimi sillä on, miten sä johdat ihmisiä, miten sä samaan aikaan pystyt olemaan yksityiskohdissa kiinni, mutta samaan aikaan vetää isoa firmaa, niin se on niin kuin vaikea kasvupolku mennä läpi. Varmasti. Ja sellainen, että miten sä et ole mikromanageri, mutta samaan aikaan kuitenkin pystyt olemaan yksityiskohdissa kiinni ja vaikuttamaan tärkeisiin yksityiskohtiin. No silloin kun te aloititte, teillä oli pieni tiimi, sä pystyt nähdä ne face to face joka päivä. Ei ollut Kimi 5, oli Kimi 6, niin kuin veditte läpyt ja sitten aloititte homman joka päivä. Onko se nykyisin sitä, että sä laitat intraan sitten jotain toimitusjohtajan palopostia 10 000 ihmiselle, vai mikä on se kommunikaatio? Toimitusjohtajan päiväkäsky kello 8, pling, niin kuin kaikille sähköpostiin. Mä annan esimerkki, että mä luen luokkaa 300 sivua dokkeja viikossa nykyään. Koska se on niin kuin ainoa tapa saada tietoa tehokkaasti. Ja mitä 26 maassa kaikkien meidän liiketoiminnan liiketoimintayksiköiden läpi tapahtuu. Tämä on niin yksityiskohta bisnestä, mitä tulee niin kuin, asiakaskokemukseen, tehokkuuteen, niin kuin kasvuun, kannattavuuteen ja niin edelleen. Onko tämä kivaa vielä?
No tämä on erilaista, mutta kyllä mä tykkään. Että mulle tämä on pysynyt mielekkäänä sen takia, että tämä on niin eri firma ja niin eri duuni kuin tämä oli alussa. Kulttuuri on tosi samanlainen, mutta se, mitä mä tarkoitan niin eri firmalla, on, että se mittakaava on erilainen. Et pienessä firmassa on kivaa se, että sä voit olla kaikessa kiinni henkilökohtaisesti, tehdä kaikkea itse näin. Mutta sitten pienessä firmassa se ongelma on se, että sun impakti on myös aika pieni. Isossa firmassa sun pitää valita, missä oot kiinni, miten sä oot kiinni, millä niin kuin frekvenssillä, mutta vastaavasti se impakti on tosi iso, mitä sitten niin, sun pitää päästää niin kuin tiettyjä asioita menemään, koska sä et pysty kaikkeen puuttumaan. Sun täytyy niin kuin alkaa niin kuin manageeraa sun ajankäyttöä ihan hysteerisesti. Just näin. Että se on niin kuin ehkä sitä, että niin kuin loppujen lopuksi sulla on niin kuin tosi iso vastuu myöskin sen takia, että sulla on valtaa vaikuttaa ihan mielettömään määrään asioita, mutta sulla on hirveä vastuu, että missä sä käytät sitä valtaa, miten sä huolehdit, että firma tekee oikeita asioita oikealla tavalla, mutta sitten samaan aikaan sä et voi kuitenkaan niinku olla sekopää, joka niinku tekee 10 000 ihmisen työstä mahdotonta, koska nyt se taas keksii jotain. No minä vuonna sä nousit tälle nextille levelille, että sä tajusit, että nyt sä et halua koodata niitä yksittäisiä rivitejä softaan, vaan sun oikeasti pitää nyt nousta sinne ja miettiä sitten vähän niin kuin helikopteriperspektiivistä enemmän näitä asioita. No en mä tiedä, siis en mulla ole semmoinen olo, että mä olisin ikinä noussut millekään seuraavalle tasolle, että sä niin kuin selviydyt niin kuin päivästä, viikosta, vuodesta toiseen ja sitten sä vähän niin kuin samalla opit siinä matkan varrella, että mikä siitä oikeastaan on, mitä menestys tarkoittaa tässä kohtaa ja sitten sä yrität tulla siinä paremmaksi. Onko sulla ollut tukea näistä sijoittajista? On, että meillä on ollut sille onnekas tilanne, että meillä on ollut tosi hyviä sijoittajia, jotka on niin kaksi tärkeää kategoriaa sijoittajia. Semmoisia ihmisiä, jotka on itse ollut tämän tyyppisissä operatiivisissa rooleissa kovaa kasvaneissa firmoissa, ja toinen kategoria on ammattikasvusijoittajat, jotka on nähnyt meidän vaiheita, mitä me ollaan menty läpi 100 kertaa. Ja niillä on mieletön sellainen, niin kuin, mikä on suomeksi, pattern recognition, siis tämmöinen, niin kuin, että ne näkee niin kuin semmoisia asioita, jotka niin kuin on universaalia firmojen läpi. Just näin. Ja niin kuin, jos mä katson niin kuin operaattoreita, joita meillä on ollut, niin Ilkka Paananen, Supercellin perustaja, toimitusjohtaja, hän oli meidän aivan ensimmäisiä sijoittajia ja on ollut hallituksessa, oli DoorDash-kauppaan asti, ja hän opetti tosi paljon niin kuin yrityskulttuurin rakentamisesta, skaalaamisesta, muusta. Hän oli aina tärkein sparraaja niin kuin rahoituskierroksissa tällaisissa. Case Coolen oli Booking.comin toimitusjohtaja, joka vei sen 10 ihmisen firmasta 5000 ihmisen firmaan. Me opettiin aivan mielettömästi häneltä, miten rakennetaan niin kuin kansainvälinen yhtiö, miten tehdään laajentumista. Sijoittajista taas Laura Bowden, niin hän oli Just Eat-nimisen brittiläisen ensimmäisen aallon ruoankuljetusyhtiön niin kuin yksi ekoisijoittaja hallituksen jäsen. Hän opetti meille aivan tavattoman, miltä näyttää CFO kasvufirmassa, mistä löydät sellaisen, niin kuin, että mulla ei ole hajuukaan, mikä tämmöinen olisi. Se kuulostaa siltä, että te, jotka olette tässä niin kuin, tällaisessa menestyvän startup-skeneen ytimessä, niin te olette vähän niin kuin oma rottu, tai te olette niin kuin tavallaan vähän niin kuin, te olette oikeasti rämpinyt siellä vallihaudossa ja näin, ja tämä yhdistää teitä, ja se on niin kuin tällainen oma yhteisö jo oikeastaan, joka niin kuin tukee toinen toisiaan. Että on, ja tässä kentässä on tosi vahva semmoinen niin kuin velvollisuuden tunne, niin kuin puhutaan englanniksi pay it forward, eteenpäin antamisen kulttuurista, että jos sä menestyt, sulla on velvollisuus auttaa muita, sijoittaa niin kuin alkuvaiheen firmoihin, koska suhun sijoitettiin ja sua autettiin. Että se on semmoinen niin kuin tosi vahva velvollisuuden tunto, mikä niin kuin valtaosa ihmisistä, jotka tässä kentässä toimii, niin jakaa. No tästä päästäänkin sitten sopivalla aasinsillalla siihen, että mikä on Suomessa pielessä sun mielestä, jos mitkään? Miten me, BKT ei ole kasvanut viimeiseen 15 vuoteen, tuottavuus ei ole kasvanut viimeiseen 15 vuoteen, vaihtotase on mennyt kiihtyvän tahtiin negatiiviseksi. Jos otetaan tämä niin kuin taustaksi, niin millä me käännetään tämä niin kuin meidän tekeminen? Sä et ole varmaan ehtinyt miettiä tätä asiaa. Se voi olla, että sulla on ollut pöytä täynnä. Siis musta asia, joka on eniten Suomessa pielessä, on sää. Ja sitä me ei ikävä kyllä pystytä muuttamaan. Mutta slush ei olisi slush, jos ei olisi sää. No siitä yritettiin, silloin tehdään säästä niin kuin voimavara, vaikka se on huono sää. Mut siis, veroista voimavara. Mun lähtökohta on se, että musta meillä on asiat lähtökohtaisesti tosi hyvin. Meillä on tosi hyvät lähtökohdat. Sekin on siis, mäkin vedän kansainvälistä firmaa ja mulla ei ole sinänsä mitään syytä, että mun täytyy asua Suomessa. Mä voin tehdä tätä duunia ihan mistä tahansa. Me ollaan niin kuin hajautettu kansainvälisenä yhtiönä. Ja syy, miksi mä esimerkiksi valitsen olla Suomessa on se, että paitsi että on perhettä ja tää on kotimaa ja niin edelleen, niin musta niin kuin, suomalaiset ja pohjoismaiset kaupungit on tosi kivoja kaupunkeja elää. Täällä on turvallista, täällä on hyvä peruskoulutuksen taso. Täällä on niin kuin yhteiskunta, joka on aika vakaa. Että niin kuin,
jopa silloin, kun meillä on nyt koko maa menossa lakkoon, niin ei tuolla autot pala kaduilla, kun Pariisissa palaa autot kaduilla samassa tilanteessa. Musta meillä on ihan tavattoman paljon hyvää tässä maassa, kun me otetaan välillä vähän annettuna. Sitten jos sä menet siihen niin kuin haasteisiin, niin mun mielestä meidän yksittäinen isoin haaste tällä hetkellä kansakuntana on se, että me ollaan vähän niin kuin auringonlaskun toimialojen maa. Niin kuin, jos sä katsot vaikka Helsingin pörssiä, on paljon haukuttu sitä, että miksei Helsingin pörssissä yhtiöt kasva nopeammin ja muut pörssit kasvaa ja menee kasva. No sen takia, että meillä on paljon perinteistä teollisuutta, jonka kasvu tapahtuu jossain muualla kuin Suomessa primääristi. Jos sä katsot UPM-10 ja muita, he investoi Brasiliassa niin kuin tehtaisiin ja muihin. Et meidän musta isoin ongelma on se, että meidän pitää vähän keksiä itseämme uudelleen kansakuntana. Me tarvitaan tänne ihan oikeasti lisää kansainvälisesti kasvavia moderneja yhtiöitä. Se on, musta, niin kuin, se on se syy, miksi mä itse niin kuin innostuin tästä Slashista ja tästä kentästä. Et mä niin kuin tajusin, että ei tää lähde millään muulla tästä. Me tarvitaan lisää yksityisiä yrityksiä, jotka luo arvoa. No, miksi ne tulisi Suomeen? Miksi ne tulisi Suomeen? Miksi me täältä perustetaan niitä täältä? Näitä firmoja voi rakentaa, että Volt on hyvä esimerkki. Mitään syyt, miksi näitä firmoja voisi tulla täältä. Supercell on hyvä esimerkki. Mitään syytä, miksi näitä firmoja voisi tulla täältä. Meillä pitäisi olla niin kuin kansallinen juhlapäivä silleen, että internet keksittiin. Koska yhtäkkiä meidän pohjoinen, kaukainen, pääosin meriyhteyksien päässä oleva maa, jossa ei ole hirveästi raaka-aineita, ei asu hirveästi porukkaa, meitä on vaan 5,5 miljoonaa. Yhtäkkiä sillä ei olekaan väliä näin millään asioilla, kun me ollaan yhtäkkiä reaaliajassa kiinni koko muuhun maailmaan. Tämä on mun mielestä mieletön huomio. Mutta mikä on se bensaa liekkeihin, että tämä startup-skene lähtisi vielä kovemmin nyt, kun Slashit ja kaikki on, tässä on hyviä esimerkkejä, Supercell mainittu, te esimerkkinä siitä, että täältä voi, mutta nyt jos se pitäisi viedä nextille levelille, mistä me saadaan se piilaakso tänne? Meillä on jo Heikinlaakso, mutta siellä ei ole näin paljon pöhinää. Se on jo käynnissä. Että jos mä annan muutaman niin kuin luvun, niin mä mietin vaikka sitä, että mä olin tekemässä mun ensimmäistä Slashia 2011. 2011 Slashissa niin, me kutsuttiin jokainen pohjoismaalainen yrittäjä, joka oli nostanut 10 miljoonan euron rahoituskierroksen tai yli puhumaan. Niitä oli ehkä 10 koko Pohjoismaissa. Nykyään se ei enää Suomessakaan melkein edes uutinen, että jollain on 10 miljoonan rahoituskierros. Silloin niin se, että me saatiin kansainvälisiä sijoittajia, tarkoitti, että meillä oli 15 sijoittajia ja sitten ehkä 5 oli ulkomailta. 2011 vuonna suomalaiset kasvuyritykset, startupit nosti luokkaa 100 miljoonaa rahoitusta. Jos sä katsot, missä me ollaan nytten, niin isoin vuosi, 2022 taisi olla historian isoin niin kuin startup-rahoituksen vuosi, se oli melkein 2 miljardia euroa. Toki se oli korkea vuosi, koska moni firma veti niin kuin pankin täyteen, koska tiedettiin, että tämä makro tulee tuskin niin kuin jatkumaan. Mutta pointtina, että meillä on yli 10-kertaistunut rahoituksen määrä tänne. Meillä on aivan mieletön määrä yrityksiä, jotka on oikeita kasvuyrityksiä, joissa on oikeita skaalaa, jossa luodaan sen tyyppistä osaamista, millä pystytään rakentamaan seuraavassa aallossa vielä isompia, vielä paremmin pärjääviä firmoja. Musta meillä on kaikki raaka-aineet. Tämä äsken ne tarvii aikaa. Ja mun pelko on se, että tämä ei riitä. Meillä on paljon muitakin asioita, mitä meidän täytyy tehdä. Mutta jos mä katson semmoisen 100 vuoden perspektiivin, niin 100 vuoden perspektiivillä, jos tämä maa on edelleen primääristi valmistavan teollisuuden, paperiteollisuuden, metsäteollisuuden, niin edelleen maa, ja meidän isommat firmat on pankkeja, niin me ei olla 100 vuoden päästä hyvinvointivaltio, me ei olla 100 vuoden päästä Pohjoismaa. Mutta onko se, sä sanot, että tämä luvut kertoo toisin, mutta niistä ei puhuta. Esimerkiksi mediassa niin puhutaan vaan näistä ongelmista soteesta. Johtuuko se meidän melankolisesta mielenmaisemasta vai jostain muusta? Että pitäisi puhua tästä startup-skenestä, että siellä oikeasti on pöhinää hirveästi firmoja, jotka tekee hyviä juttuja, mutta me jotenkin vaan pyöritään näissä ongelmissa. Negatiiviset asiat myy. Se on niin kuin median ongelma niin kuin internetin aikakautena on se, että on suora niin kuin palaute luuppi niin kuin toimittajallekin, että jos sä kirjoitat tämmöisen jutun tämmöisellä otsikolla, niin miten sitä luetaan. Ja sitten se rupeaa ohjaamaan aikaa vasten kirjoittaa tietyn tyyppisiä juttuja tietyillä otsikoilla. Ja karu tosiasia on se, että kurjuus myy, ikävät asiat myy, katastrofit myy. Hesarin helkkarin etusivu on nykyään niin kuin harva se viikko, siellä on joku musta tausta ja nyt on joku kriisi taas maailmassa päällä, koska maailmassa on aina jotain kriisejä päällä. Ja silloin me luullaan, että maailmassa on itse asiassa kaikki tosi huonosti, vaikka jos otat taas zoomaat ulos ja katot ihmiskunnan tilannetta juuri nyt, niin meillä on juuri nyt vähemmän sotaa kuin koskaan. Meillä on vähemmän lapsikuolleisuutta kuin koskaan. Meillä on eniten lukutaitoa kuin koskaan. Meillä on todella monella tavalla tilanne globaalisti parempi kuin ikinä. Vähemmän nälänhätää kuin koskaan. Niin, ilmastonmuutos on yksi poikkeus. Mä uskon, että sekin me tullaan kyllä ratkaisemaan aikaa vasten. Ja meidän pitää muuttaa, miten me toimitaan. Mutta meidän yksi ongelma maailmassa on nykyään, että internet rikko
median toimintalogiikan ja mediasta tuli tämmöinen pahanolon kanava. Ja se on osasyy, minkä takia kaikilla on semmoinen olo, että kaikki vaan menee huonoon. Tarkoittaako se media vaan tänne klikkihuora, että pitää vaan saada semmoisia aiheita, että niinku porukka reagoi niihin ja sitten sille ei oikeastaan mitään merkitystä? Media on demokraattisempi. Ennen niin kuin päätoimittajat, toimitukset ja toimittajat päätti, mitä me huomenna lehdestä luetaan, mikä on se maailmankuva, mikä meillä on huomenna. Nykyään jokainen juttu kerrallaan mitataan sitä, mitä ihmisiä kiinnostaa, ja siitä sitten koostetaan se, että mitä huomenna kerrotaan lehdessä. Mitäs vielä tuossa samassa tuolissa, siinä on hikoilu meidän roustatessa Petteri Orpo. Nytten, jos Petteri nimittäisi sutten Suomen startup-ministeriksi, antaisi sulle, että hei Miki, tämä koko skenen, tämä niinku nostaminen siitä leveli 1, mihin se on nyt päässyt, se kuplii siellä pinnan alla, ihan toiselle sfääriin, niin mitä sä tekisit sitten? Sä halusit, että sä tarjosit Petterille vähän samassa mittakaavassa tämmöistä eksponentiaalista kasvua, kun sä oot pystynyt Voltissa tekemään, niin mitkä olisi ne jutut, mitä sä lähtisit ajamaan? Hän antaa sulle niinku ihan vapaat kädet, että minä en tiedä tästä asiasta yhtään mitään, mutta sinä oot tämän tehnyt jo Voltin mittakaavassa, että anna palaa. Näytä, miten Suomen BKT tuplataan 10 vuodessa. Että on ensinnäkin sanoa, että mulla on todella paljon sympatiaa, enkä ole kateellinen poliittisille päättäjille, koska heille ei ole helppo duuni. Et ei tässä ole niin kuin hopealuoteja, jolla tämä homma ratkaisee. Onneksi se on hirveän arvostettu ammatti. Ei ole kiitollinen homma. Et sulla on vaikea duuni saada ylipäätään mitään tehtyä. Sitten jos jotain tehdään, vaikeita päätöksiä, niin siinä tulee mieletön vastustus, koska ne on niin kuin, ei niin kuin suosittuja ne asiat joudutaan tekemään, ja sitten lopussa luultavasti niin sun omat heittää sut ulos sen takia, että seuraava kaveri haluaa päästä niin kuin nokkapaikalle. Et se on hyvin julma maailma, mutta jos mä katson sitä, niin kuin, että mitä pitäisi tehdä, niin musta yksi sellainen asia, joka meillä on ongelmana, että siis meillä ei synny tänne tarpeeksi ihmisiä, ja meillä tulee loppumaan työkykyiset, työikäiset ihmiset tulevien vuosikymmenten aikana niin kuin loppu. Meillä on 2 vaihtoehtoa. Joko me ruvetaan synnyttää lisää ihmisiä, joka on aika vaikeaa niin kuin valtionhallinnon niin kuin määrätä. Mun mielestä meidän hyvinvointiyhteiskuntana kannattaisi investoida enemmän lapsien hankkimiseen. Mun mielestä meidän kannattaisi katsoa sitä, että miten huolehditaan, että jokaisella suomalaisella on varaa hankkia lapsia, koska se ei välttämättä ole tällä hetkellä se tapaus. Musta se on yksi. Toinen asia on ulkomailta tuleva osaaminen. Me tarvitaan tänne ulkomaalaista osaamista. Jälleen kerran Hesarissa oli juttu, että oliko me 70 000 ulkomailta Suomeen muuttanut ihmiset, jotka on työttömiä. Meidän työmarkkinat ei ole kykeneviä ottamaan niin kuin ei Suomeen puhuvia ihmisiä töihin. Meidän on pakko korjata se. Mulla ei ole niin kuin suoria ratkaisuja, että mitä se tehdään. Meidän on pakko korjata se. Et jos me ei tähän maahan pysty tuomaan ulkomailta ihmisiä töihin, niin kuin suorittaviin ammatteihin, sairaanhoitajiksi, siivoajiksi, ravintoloihin, niin edelleen myöskin, ei vaan huippuosaajia, niin me ei olla taas 40 vuoden päästä hyvässä tilanteessa. Me tarvitaan tänne myös huippuosaamista. Meidän on pakko tehdä kaikkemme, että me saadaan niin kuin kansainvälisiä huippuosaajia tänne. Me tehdään firman, esimerkiksi Voltilla on 1500 työntekijää Suomessa, näistä yli 500 on ulkomaalaistaustaisia, ulkomailta tänne tulleet ihmisiä. Nämä on niin kuin pääosin koodaajia, ihmisiä, jotka on tehnyt meidän tyyppisissä firmoissa kansainvälisesti uraa. Mutta nehän pääsee nopeasti Suomeen nykyään. Mutta se ongelma on se, että esimerkiksi meidän tapauksessa he voi mennä yhtä hyvin Berliiniin tai Kööpenhaminaan. Mitä Suomen pitää tehdä, että he tulee tänne, eikä mene sinne Kööpenhaminaan tai Berliiniin? Meidän isoin ongelma, mikä me nähdään tällä hetkellä on se, että se yksittäisen ihmisen osaajan saaminen tänne on helpompaa kuin hänen perheensä. Mm-hmm. Mulla on anekdotaalisia esimerkkejä. Me nähtiin just yksi saksalainen työntekijä, joka muutti italialaisen vaimonsa kanssa Italiaan, koska vaimo ei löytänyt täältä työtä. Me nähtiin yhdessä toisessa firmassa oli saksalaistaustainen CFO, jonka tuleminen Suomeen, hän meni toiseen firmaan sitten, kaatui siihen, että hänen lapsensa ei saanut saksalaisesta koulusta koulupaikkaa. Meillä ei ole tarpeeksi englanninkielisiä päiväkotipaikkoja ja englanninkielisiä koulupaikkoja. Ja meillä on paljon tehtävää siinä, että miten me pystytään olemaan yhteiskuntana sellainen, että ne on helpompi tulla, ei vaan sen huippuosaajan, mutta myös hänen perheensä. No tarviiko tämmöiset huippuosaajat heidän perheet ohituskaistan sillä tavalla, että oikeasti firmoilla olisi niinku kredittejä siihen, että ne voi niinku sanoa, että me voidaan ottaa teidät ja se homma järjestyy, että joku on kätellyttänyt, on se niinku Juhana Vartiainen tai joku ministeri tai joku muu sitten, että ei tehdä tästä pullonkaulaa itsellemme. Sanoisin, että mun pitää antaa paljon kiitosta niin kuin Migrille ja niin kuin valtion viranomaisille. Tässä on tapahtunut huikeata kehitystä ihan siis viimeisen niin kuin parin vuoden aikana. Että tässä tapahtuu kyllä tosi paljon asioita. Se, niin kuin, nämä ei ole helppoja ongelmia ratkaista. Ja ei varmasti. Mutta se, että niin kuin jotenkin niin kuin, lopputuloksena meidän pitää ratkaista tämä niin kuin ulkomaalaisen, niin kuin, että Suomeen tarvitaan lisää ihmisiä, heidät on saatava töihin, meidän on saatava tänne niin kuin täysin tavallisia ihmisiä töihin ja meidän pitää saada niitä niin kuin kansainvälisiä huippuosaajia
töihin. Ja ne pitää nimenomaan saada töihin, niin että ne on niin kuin Suomelle kannattavia maahantuloja. Musta se on siis niin kuin, mua niin kuin, siis henkilökohtaisesti syö todella paljon, että meillä on 25 000 ihmistä jonossa Volt-lähetiksi. Me tehdään kaikkemme, että meidän niin kuin liiketoiminta kasvaa, että meillä on lisää niin kuin duunia tarjota ihmisille. Mutta mä oon silleen, että hei, että mitä nämä 25 000 ihmistä tekee, jos ne ei pääse meille lähetiksi? Osa heistä on ihmisiä, jotka tekee jotain muuta ja heillä on toinen ansiotulolähde ja näin, mutta osa on myöskin sellaisia, että tämä on se ainoa juttu, mitä hän voisi tehdä. Ja mä oon sille, meidän pitää saada tänne työmarkkinat, jotka toimii. Että jos sä mietit, että toimivat työmarkkinat näyttää siltä, että sä kävelet kaupan ohi ja siinä on kyltti, jos sanotaan haetaan töihin. Ja sä voit kävellä sisään olla silleen, että mä haluaisin tänne töihin ja sä pystyt seuraavana päivänä tulemaan sinne duuniin. Tämä on niin kuin toimivan työmarkkinan niin kuin karikatyyri työn helppoudesta. Määrä. Ei se, että Fincon kassalla jo 800 hakijaa ja sitten siinä on 4 niin kuin läpiprosessia, 4 niin kuin vaiheen prosessia, että sä pääset kassamyyjäksi. Silloin meidän työmarkkinoissa on jotain pilalla. Mitä muuta? Suomi nousuu. Startup-ministeri Kuusi. En mä tiedä. Musta meillä on tosi paljon raaka-aineet paikalla meidän tähän niin kuin kenttään liittyen. Et mulla on enemmän sellainen, että mä katson, missä me oltiin 10 vuotta sitten ja missä me ollaan nyt. Ja mä oon silleen, että mä oon valmis odottaa 10 vuotta ja mä oon aika fiiliksissä siitä, missä mä uskon, että me ollaan 10 vuoden. Mun mielestä se, minkä sä toit, joka on järisyttävä havainto ainakin itselle, mä en tiedä mitä se meinaa niin noin markkinaehtoisesti, mutta mulla ainakin oli just toi, että internet ja niin kuin tällaisen niin kuin Suomen kannalta, joka on niin kuin huitsit Nevadassa suhteessa koko muuhun maailmaan, niin nimenomaan, siis mehän voidaan olla vaikka Etelänavalla niin kuin, synnyttämässä menestyviä juttuja, jotka toimii, niin kuin, jotka on niin kuin alustataloutta tavalla tai toisella, joka pystyy koodaamaan johonkin pilveen tai mitä ikinä. Et siis toihan pitäisi olla ihan ehdottomasti startup-ministeri Kuusen tai Kuusin, mä en tiedä miten se taipuu, mutta joka tapauksessa ehdottomasti siis yksi niistä 3 pakollisesta 3 pilarista. Et Suomessa niinku helvetisti fokusta vaan tämän tyyppiseen tekemiseen. Me ollaan insinööriskansaa muutenkin. Me ollaan saatu slush tänne. Täällä juoksee kaiken näköisiä rahakkaita ammatiltaan tai muutenkin niin Suomessa haistelemassa niin kuin tulevia tuulia ja uusia menestyjiä. Et siis periaatteessa toihan pitäisi olla niin kuin ihan annettuna. On. Ja siis niinku, tämä ei ole sellainen asia, jota niinku ei pystyisi tekemään. Et jos Kiina on niinku maailman tehdas ja se on se paikka, missä niinku tehdään asiat, mitä muualla maailmassa käytetään, niin voisiko Suomi olla maailman aivot? Tämä on yksi niistä paikoista, jossa keksitään niitä uusia juttuja, palveluita, tuotteita ja niin edelleen. Et meidän ei välttämättä, me ei olla se paikka, jossa kannattaa kilpailla sillä, että täällä tehdään ne tuotteet niinku halvimmalla tai isommassa mittakaavassa monissakaan asioissa. Ja se ehkä niinku omaan ajatteluun vaikuttanut tekijä. Mä olin 2011 Stanfordin yliopistossa käymässä ja muistan maailman paras teknillinen yliopisto, keskellä Piilaaksoa, legendaarinen paikka, missä Googlen perustajista lähtien niin kuin ihmiset on lähtenyt rakentamaan firmoja. Ja mä en ikinä unohda, me tavattiin muita parikymppisiä opiskelijoita silloin siellä. Ja mä olin silleen, että nämä on nyt maailman parhaat, maailman fiksuimmat, maailman niin kuin, kovimmat niin kuin meidän ikäiset ihmiset. Ja mä muistan, että 2 tunnin tapaamisen jäljiltä mä ajattelin, että ne oli vähän ylimielisiä, eikä ne ollut niin erilaisia kuin parhaat ihmiset, mitä mä tunnen. Ja se oli ehkä se hiffaus, että ne se oli mindsetti. Se oli brändännyt itsensä ehkä sillä tavalla, että se ennakko-odotukset ja kaikki, mitkä oli, ne oli toisissa. Se ero oli se, että he ajatteli istuvansa maailman huipulla, jossa kaikki on mahdollista. Me voidaan rakentaa kansainvälisiä, kaikkien maailman ihmisten käyttäviä tuotteita ja palveluita. Ja se oli se ero Suomessa, että ton on oltava se kunnianhimon ja ajattelun taso. Jopa minä, joka on ollut vaan niin kuin tyyliin vaihdossa Jenkkilässä ja sitten siellä myymässä tätä Suomen ensimmäistä edelleen ainoa tai ETF:ää, Enjoy Trading Finland sloganilla, niin törmännyt just siis tähän niin kuin just tosi vahvasti toi, että ei se ole siitä kiinni. Ihmiset ei ole niin ihmeellisiä missään. Ei ne ole sen ihmeellisempiä. Ei, ja se on ehkä niin kuin, se on se ajattelutapa ja niin kuin ambitiotaso, kunnianhimon taso, jotka on niin kuin erilaisia. Ja muistan, startup-kentässä on niin kuin mieletön mindsetti, että kun Suomessa mun nimi on Kuusi ja mainitsitte Katajan, niin Kuuseen kurkottaa se Katajan kapsahtaa, että älä yritä liikaa, älä yritä olla liian kunnianhimoinen. On meidän yhteiskuntaa ja kulttuuriin sisäänrakennettu ominaisuus. Ja se ehkä tulee siitä, että kun me ollaan oltu tämmöinen pienipohjainen kansa, että epäonnistumisen hinta on ollut kova.
Että jos sä nyt lähdet talvella rakentamaan niin kuin taloa ja se talo ei ole valmis, niin kuin, tai rupeat kesällä rakentaa taloa ja talo ei ole valmis ennen talvea ja perhe jäätyy kuoliaaksi, niin epäonnistumisen hinta on kova. Kyllä. Mutta sitten kun startup-kentässä on vastaava sanonta, että shoot for the stars, land on the moon, että tähtää tähtiin, niin jos et sä onnistu siinä, niin saatat silti päästä kuuhun asti. Ja se on fine. Joo. Että on fine olla niin kuin iso kunnianhimon taso ja on myöskin fine, että siihen asti ei pääse. Ja tähän nyt täytyy sitten tarttua siihen, että just on viime aikoina tutkittu paljon sitä, että nuoret voi yhä huonommin ja huonommin, koska some, joka näyttää niin kuin tällaista kiltokansikuvaa elämästä ja sitten kun kaikki vertaa sitä omaa polkuaan siihen tällaisiin kuuseihin, jotka on oikeasti siellä tähdissä ja näet sä tsiikaat, että täällä mä nyt käyn kauppista eikä niin kuin mitään jännittävää menossa ja sitten voi huonosti, koska some. Se on vähän niin kuin, että sellainen hyvä sanonta, mistä mä pidän, että happiness is reality over expectations. Onnellisuus on sitä, että todellisuus on odotuksia parempaa. Joo. Ja näin ollen, mitkä odotukset sulla on, ohjaa sun onnellisuutta. Ja ongelma sosiaalisen median aikakautena, internetin aikakautena on, että meidän odotukset on kaikki, mikä maailmassa on mahdollista. Että niin et sen takia, että on joku YouTube-influenceri jossain, joka tekee jotain, jolle jokin on mahdollista, niin se asettaa sen odotustason. Ja sitten sulla on huono fiilis, että jos se sun todellisuus vastaakaan sitä odotustasoa. Että musta omalla tavalla me edetään niin kuin tätä internetin teollista vallankumousta, ja me ei olla opittu vielä elää tässä ajassa. Me ei olla opittu vielä, että miten aikaisin lapsien pitäisi saada vaikka puhelin, miten me suojellaan lapsien niin kuin lapsuutta ja sitä niin kuin viattomuutta tänä internetin aikakautena. Miten niin kuin todella monet toimialat menee uusiksi. Käytännössä jokainen toimiala on tällä hetkellä murroksessa, eri vaiheessa, mutta murroksessa sen suhteen, että miten internet muuttaa niiden alojen toimintalogiikkaa ja mahdollistaa uuden tyyppistä toimintaa. Tämä on iso teollinen vallankumous, jota mennään läpi ja luultavasti 500 vuoden päästä opetetaan, että tässä oli tämä 3. teollinen vallankumous ja näin se meni ja kaikki meni nettiin. Ja kasvukivut oli nämä. Joo, ja samalla tavalla kun me puhutaan nyt, että ihmiset meni edellisessä toisessa teollisessa vallankumouksessa mentiin niin kuin farmilta tehtaaseen niin kuin idealla. Tämä on vaikea aika elää, ja se on vaan se karu tosiasia. Musta niin kuin nuorelle ihmiselle niin on hyvä, että pääsee kokemaan maailmaa Suomen ulkopuolella mahdollisimman aikaisin. Se avaa sun perspektiiviä tosi paljon. Et jos on joku asia, mihin niin kuin musta nuoriin ihmisiin pitäisi investoida, niin se on se, että onko se sitten vaihtoon, onko se sitten niin kuin opiskelemaan ulkomaille, onko se vaan matkustamista, niin se, että sä näet sitä muuta maailmaa, se avaa sun perspektiiviä tosi paljon. Ja itse lyhyt kommentti tuohon, niin se yksi takeaway, mikä ainakin itselle aikoinaan sitten muodostui, kun oli käynyt jossain muualla, niin oli se, että tämä maailma ei ole niin ihmeellinen missään muualla. Että itse asiassa se toimivin yhteiskunta löytyy Pohjoismaista, joka on siis niin kuin, oli sellainen, että mitä helvettiä, että mä käyn jossain niin kuin Hongkongissa, että wow, I'm not worth it, sä tuut sinne lentokentälle, sä oot niin kuin siellä, että yeah, I made it, tai nykkiin, tai mitä ikinä, ja sitten kun sä vähän pyörit siellä, niin sä tajut, että tää on niin kuin, tämä ei ole niin ihmeellistä, että me voitaisiin itse asiassa, niin kuin säkin sanoit, ne perustelut, miksi sä oot sitä mieltä, että sä päädyit siihen, että sä asut vieläkin Suomessa ja näin, niin sehän on totta. Et meidän pitäisi lopettaa se niin kuin yhteiskuntana se, että me aina mietitään sitä, että mitä muut ajattelee meistä. Siis tämä koko ajatusmaailma on niin perversi. Miettikää nyt, että sulla on sellainen huippuporukka, joka on Pohjoismaissa, ja sitten sieltä on se yksi porukka lähtee lenteille ympäri maailmaa ja ihmettelee, mitäköhän muut ajattelee meistä ja pyytelee anteeksi, kun kaikki muut katsoo meihin päin ja ajattelee, että tehdään asiat aika hyvin. Joo, samaa mieltä. Ja kuten sanottu, niin musta meillä on lähtökohdat on tosi hyvin. Me mennään nyt vaikeita murrosta läpi ja tämä ei tule olemaan niin kuin kivutonta se, että miten tämä maailman muutos pakottaa meitäkin niin kuin ajattelemaan uudelleen, että niin kuin miten me yhteiskuntana toimitaan, mihin meillä on varaa ja niin edelleen. Mutta loppujen lopuksi mä uskon, että niin kun meidän lähtökohdat on hyvät, niin se lopputuloskin tulee olemaan hyvä. Mutta siinä tulee olemaan vaikeita vaiheita myös ennen kuin sinne päästään. Ja Orpo, kun sääntillisesti kuuntelee Rahapodin jaksoja, niin hänelle on nyt sitten vinkki olemassa, että siinä jossain vaiheessa, kun se irtaannut tästä nykyisistä vastuista, niin sähän oot valmis sitten startup-ministeriksi, eikö niin? Mä olisin ehkä vikana kysymyksenä vielä kysynyt silleen, että kaikki se tieto, mikä sulla on tässä, ja nyt jos on 20, joka halusi startuppajaksi tai yrittäjäksi, niin onko mitään semmoista 3-4 tipsin nostoja, mitä haluaisit vielä tehdä sitten, että
se on just se ongelma, että 20 se ei tiedä sitä, mitä pitäisi tietää, ja sitten taas, että sit kun tietää, mitä pitää tietää, on liian vanha, mutta nyt jos niin kuin palataan siihen, että tiivistät sen kaikin osaamisen, mitä sulla on, niin muutamaan tämmöiseen helppoa tipsiä, niin siihen olisi kiva päättää tämä jakso. Joo, no jos et tiedä mitä teet, niin opiskelemaan meneminen ei ole ikinä huono vaihtoehto. Jos et tiedä mitä haluat opiskella, niin mene paikkoihin, jonne on vaikea päästä, yritä päästä ulkomaille, mene paikkoihin, missä tapahtuu asioita. 2009 mä näin tämän startup-kentän ihan alussaan Euroopassa ja mä olin silleen, että täällä on ihmisiä, joilla on drivea, kunnianhimon tasoa, hyvä niin kuin semmoinen tekemisen meininki. Ja mä olin silleen, että mä haluan olla tommosessa, niin kuin mäkin haluan olla niin kuin intohimoinen niistä asioista, mitä mä teen ja olla hyvä drive. Että hakeutuu semmoisiin paikkoihin, missä on hyvä tekemisen meininki. Meillä on jokaisella nykyään aivan käsittämätön mahdollisuus tehdä vaikka mitä. Et miettikää, että muutama 100 vuotta sitten sun piti olla jossain Cambridgein yliopistossa, että sulla on accessi valtaosaan maailman tiedosta. Ja nyt jokaisella meistä on koko ajan parempi accessi tietoon kuin kaikilla ihmisillä ihmiskunnan historian aikana yhteensä oli vielä yli 20-30 vuotta sitten. Se on aivan mieletön mahdollisuus. Mä en varma tajutaanko me sitä välttämättä välillä päivätasolla, että miten paljon meillä on mahdollisuuksia. Ja me jäädään jumiin siihen niin kuin meidän päivittäisiin ja viikoittaisiin rutiineihin ja siihen, että no mä nyt luen tämän niin kuin yhden lehden, jonka mä aina luen ja niin edelleen, versus se, että niin kuin hakee tietoa, on utelias. Yksi musta tärkeimpiä taitoja, mikä ihminen voi tänään oppia, on opi etsimään tietoa Googlella. Opi etsimään tietoa maailmasta. Mene leikkimään ChatGPT:llä ja sitä, että katsoa, mitä sen kanssa pystyy tekemään, juttelemaan, oppimaan niin edelleen. Ja mä tiedän, että se on vaikeaa, jos sä oot niin kuin töissä ja sä elät niin kuin palkkakuitista palkkakuittiin tai opiskelijana ja niin edelleen. Se on vaikeaa. Ja se on se, niin kuin, jos mä mietin vaikka firman perustamista, niin se on se, että siitä huolimatta, miten sä löydät keinoja mennä eteenpäin, mennä johonkin suuntaan. Että sehän on maailman elämä on loppujen lopuksi niin kuin matka. Me ollaan matkalla jonnekin. Ja se on se tärkein asia, että meillä on se fiilis, että tämä johtaa johonkin. Hei, kiitos Miki. Tähän on hyvä päättää. Tämä oli tosi hyvä jakso, positiivista energiaa koko Suomelle. Mä reittaan tämän jakson 6/5. Kiitos. Kiitos kun tulit. Ja ei muuta kuin palautetta, #rahapodi@nuune.fi. Ja ensi viikolla en tiedä mihin mennään, mutta katsotaan sitä sitten. Kiitoksia. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.